Ei muuta kuin tervetuloa Missä Vika -podcastin pariin. Meillä on tänään naiskauneutta täällä. Haastateltavana on Krisse Aalto. Tänään puhutaan vähän riftingistä ja yrittäjyydestä ja innostumisesta ja tällaisesta setistä aika lailla. Kyllä. Hienoa, että lähdit mukaan. Kiva, että mä sain tulla. Mulla on ollut vähän ongelmia, kun kotona ei saa puhua Vegasista eikä simutreenaamisesta, niin mä kysyin, että saako täällä puhua, no, niin kuulemma saa, niin mä tulin sitten. Nyt tuli toikin ihan paikka. Tervetuloa. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Joo, näihin aiheisiin päästään kyllä hetken päästä. Kaupalliset jutut tähän alkuun, eli pääyhteistyökumppanina on Ideapark Seinäjoki ja Fatleg Workbenches, joka myy tällaisia niin kuin, järeitä työpöytiä yrityksille ja yksityisille henkilöille ja tällaisia, minä varmasti voidaan LS:ää ja simulaattoria vaikka koota päällä. Ihan varmasti, joo. Kuulostaa kyllä tarpeelliselta siis. Kyllä. Kyllä. Mitä kuuluu näin alkuun? Joo, ihan hyvää, kiitos. Mitäs teille? Ihan jees. Mm. Siinähän se on kuule mennyt. Podcasteja tehdessä ja vähän töitä ja kaikkea muista muuta. Joo. On tässä saanut painaa, kyllä. Vähän kaikkia. Kaikenlaasta, joo. Mikäs se Pauli, sulla on niin kuin viimeisenä mielessä, kun sä nukkumaan meet ja ensimmäisenä aamulla, kun sä heräät, niin heti mielessä ensimmäisenä. Mikä se on? En mä oikein myöntänyt, että mulla olisi jotain. Eikö? Työihin lähdetään joka aamu. Älä jaho paskaa. Se riftingin auto, mikä sulla on mielessä. No. Mä voin niinku samaistua. Mä voin todella samaistua. Se on niin kuin viimeisenä. No on se. No. Joo, se vähän on tässä tapetilla. Mm. Mm. Mä tiedän, onko se vaikuttaa. Mä vähän veikkaan, että se oikeasti vaikuttaa vähän jotenkin, että me hengitetään niin paljon samaa ilmaa nykyään. Se johtuu pelkästään siitä. Mm. Että se tarttuu. Se on, se tarttuva. On oikeasti tarttuvaa, joo. Onhan se. Että se on vielä E30 julisteita seinälle laittu. Niin. Mennäänkö niin tähän meidän vieraaseen seuraavaksi? Aloitaanko ihan siitä, että minkälainen aamu on ollut Krisse Aallolla ja onko sulla jonkinlaisia niin kuin aamurutiineja? Sä kumminkin aika paljon värkkäät niin kuin kaikenlaista sun arjes, että varmaan lähdetään erinäisille työmaille. Ja sä voisit vähän kertoa vaikka niistäkin, mutta lähdetään vaikka siitä, minkälainen aamu sulla on ollut. No joo, sehän vaihtelee tosi paljon, niin kuin, että joko mä lähden aamutalliin tai sitten mulla on vähän sellainen iisimpi aamu ja sitten mä lähden vasta autokoululle yleensä joskus 8-9 aikaa, mutta jos mä menen aamutalliin, niin sitten mä herään yleensä vähän ennen 6. Mm-hmm. Mutta tänään ei ole vielä töitä, ne alkaa vasta myöhemmin, niin mä nukuin aika pitkään ja kävin koiran kanssa kävelyllä, kuuntelin podcastia, joka kertoi V8-moottorista. Ja sitten mä söin aamupalaa, katsoin vähän YouTubea ja sitten mä tulin tänne. Noniin. Tänään oli tällainen tosi helppo aamu. Joo. Koira. Mikäs koira? Staffi, eikö? Joo. Oi staffi. Vitsi, se on kyllä, se on niin se. Mauno, se täyttää nyt ihan just 10. Ahaa, se on joo, vielä. Se on joo. Seniori, mutta mä kovasti elättelen toiveet, että se eläisi yhtä kauan kuin minä, koska mä en ehkä pärjää ilman sitä. Mm. Se on tatuointi ottanut, onko se sen tassun kuva jo tatuonut johonkin? En, mutta mä aion kyllä ottaa sen niinku naaman kuvan. Joo. Se on kyllä yleistä. Jos on sellainen, onko Mauno elämäsi koira? On. Joo. Ja Maunon jälkeen ei varmaan enää tule koiraa. Mä ymmärrän, mä oon pystynyt samaistumaan. Mulla on ollut myös sellainen ranskan bulldogki, niin kuin enkku miksi oli silloin, Elmeri, niin se oli kyllä. Se on jäänyt aina mieleen. Mm. Joo, Mauno kyllä kulkee aika lailla joka paikkaan mukana. Silloin kun mä muutin Espanjaan, se tuli sinne ja se on nähnyt aika monta riftingin varikkoa. Ja riftingin kuskiakin on nähnyt monta. No, joo, on niitäkin joutunut näkemään. Mutta mut se on jännä, että siis varikolla niin sehän ei pelkää niinku kilpureiden ääniä ollenkaan. Vaikka olisi kuinka kovaa, niin se nukkuu siinä varikolla. Eikä se pelkää ilotulituksia eikä mitään tällaista. Mutta jos lapset huutaa, niin se pelkää. Se dikkaa siitä. Oh. Joo, mutta mähän pelkään kanssa, jos kai se niin kuin on todennut, että ketä on vaarallista. Joo, kyllä. Joo. Okay. Mulle itsellä on lemmikki, mutta meillä on niin mun kotikotona on Chocho semmonen. Onko se, meillä on sininen kieli? Joo, joo. Sellainen Kiinan pystykorva. Onko? Se on Misti. Joo. Misti? Kyllä. Nimi. Mahtava nimi. Sekin on jo yli 10 vuotta, sekin on mennyt, tai siis ihan senioriluokkaa. Joo, kyllä. Joo. Chocho, minkälaista ne elää? No siitä sitten niin pitkälle sitten. En mä tiedä paljon koiran sellainen keski-ikä on. No, meillä on joskus elänyt yksi koira, sen nimi oli Possu. Mä sain itse päättää pienenä sen nimen, niin Possu eli 16-vuotiaaksi.
Joo. Ja mä lopetin sen sitten, koska rupesi olemaan niin, kuin, niin paljon vaivaa, että näki, että se tota niin, niin, kärsi niin kuin enemmän sitten. Niin. 16 on niin kuin sellainen, mitä mä oon nähnyt itse henkilökohtaisesti. Mulla oli itse asiassa tällaisia niin kuin lämmittelykysymyksiä. Tämähän oli niin kuin yksi lämmittelykysymystä ja kysymyksistä. Ja tämä vähän niin kuin sivuaa tätä aihetta, että jos saisit olla joku eläin, niin mikä sä olisit? Varmaan lintu. Saisi lentää? Niin. Aika sellainen. Kukaan ei määräilisi. Okei. Ei olisi mitään velvollisuuksia. Paina lintuna menee vain. Speksaalla yläilmoista katsoa, että mitä siellä alhaalla tapahtuu. Mikä lintu sä olisit sitten? No varmaan... Nyt mä arvaan tän. Pulu. Kolibri. Mä ajattelin jotain kotkaa, mutta siis, okei, pulu. Vuoristossa katsellaan sinne. Mikä pulu? Pulu painaa meneen siihen. Olemaan sellainen virkki, joka asuu rautatieasemalla. Niin ja parveilee siellä. En mä kyllä tohon lähde. Et sä lähde puluksi? Ei, mäkin mietin itse asiassa tätä kolibriä, mutta joo, mä ajattelin, että se niinku räpsyttää siipiä, niin se on niin tolkuttoman nopea. Ja siis ne ilmeisesti näkee värejä todella paljon enemmän kuin ihmiset. Mä en tiennyt tota. Joo. Aina oppii jotakin uutta, kun ei ole kotona. Teillä Hanakoski. Kyllä. joo. Hyvä vastaus. Ja seuraavaksi, mikä on sun noloin muisto? Niitä on niin paljon. Joku semmonen, mikä tulee niinku äkkiseltään. Niin. Ihan mistä vaan. En mä tiedä. Siis ihan basic, jokapäiväinen elämä on aika seminolla. Ei joo. En mä tiedä. Okei, no tää nyt tulee ehkä sillä ei tää nyt ole välttämättä. No on tää aika noloa kyllä. Se kun mä ajoin siellä Demekissä maaliviivan jälkeen ihan vitun lujaa sinne seinään. Niin kuin ilman mitään syytä. Niin mäkin. Niin, ai maaliviivan jälkeen. Siis maaliviivan jälkeen harjoituksissa niin valuun sinne seinään siksi, koska mulla jäi niinku, siinä kun asetus oli päällä, että mulla jäi kaasu päälle. Mulla oli, joo, se oli tässä jalassa se asetus. Kaasu jäi päälle. Joo, mä nostin niinku kaasun. Mä ajattelin, että mihinkä tää vielä vetää. Sitten katsottiin niinku logista, että oli ollut niinku 1,5 sekuntia vielä kaasu niinku pohjassa sen jälkeen. Joo. Sitten se vetää kyllä aika hyvin sinne seinään. Mm. Ihan vähän hipsas sinne. Ei toki paljon, että... Joo, mulla ei ihan vähän hipsas sun, vaan otti. Se meni. Otti. Kaikki meni paskaksi. Mä annan kyllä anteeksi sen kyllä. Ei sinne. Kato, kun se oli se mun jälkimmäinen laitteluveto. Niin sit kun alunperinhan se maaliviiva oli siellä paljon pidemmällä. Niin oli joo. Niin sitten mulla oli niinku sellainen hyvä fiilis siitä, että tää niinku onnistui tää veto. Mä näin sen veron, joo. Et eihän se ollut niinku mikään super, mut niinku, että se oli sellainen semi-ok, että ei tarvinnut sinänsä hävetä sitä vetoa. Ei. Mut sitten se tunnetila oli niinku päällä ja mä pidin sitä kaasua ja sitten se meni sinne niinku ajolinjan ulkopuolelle, missä oli ihan vitusti sitä kumimujuu. Mm. Ja sittenhän se vaan lähti sinne seinään. Ja siis sehän mäsähti siihen niinku... Ihan siis kunnolla. Se meni kunnolla. Ja Pauli tiedoksi just niin, että kun moni ajaa niin kuin samaa ajolinjaa, ajetaan niin kuin tossa, niin jos sä tuut jonkun ajolinjan ohitte, niin se liukkaus siellä on jotain sellaista, mitä ihan ei voi... Niin kuin, se vetää. Niin maailman liukkain kohta. On, se on liukkaampaa on. Kuin jää. Joo. Se on, se vain niin kuin... Ihan kuin siinä olisi sellaisia marmorikuulia, minkä se on, päälle sautuu. Siinä ei ole mitään, se ei muodosta mitään pitua siinä. Että sit se on niin kuin ajolinjalta ulos. Joskus on jopa ollut niin että... Ajetaan treenis, moni ajaa niinku, vähän niinku seiffinä niinku ajolinjaa. Sitten kun sä ajat sen itse, sen niinku, mikä olisi sen niinku oikein täydellistä ajolinjaa hipoen, niin se on se, sun se mikä onkin oikea ajolinja ja paras siihen ratahan, niin se on kaikista liukkain. Kun kukaan ei ole niinku mennyt sitä niinku ihan täydellisesti sieltä. Et se on tosi ärsyttävää joskus kyllä. Joo, mutta mun vinkki on, että kun se maaliviiva tulee, niin lopeta. Okei. Lopeta siihen. Joo. Se riittää periaatteessa. Joo, pidän mielessä. Mä oon tossa nyt vähän niinku sivullisena speksannut tuota D-mekki-hommaa, että aika paljon niinku suomalaisilla oli sellaisia niinku erinäisiä ongelmia siellä, että johtuuko se siitä radan hankaluudesta vai siitä, että niin nyt ollaan ensimmäistä kertaa Suomessa ja ajetaan niinku ton tason kilpailua, että kumpi vaikuttaa enemmän, se, että nyt oikeasti ollaan isolla stadionilla vai se, että se on niin haastava, vai onko se niinku kaikki niiden kombinaatio? No siis mähän olin ajanut sitä rataa aiemmin jo. Ja silloin se itse asiassa meni tosi hyvin ja mä tykkäsin periaatteessa siitä radasta, varsinkin se keskikohta, missä saa mennä vähän lujempaa sinne alamäkeen, se on tosi hauska.
Mutta ainakin mulla siis, koska mä en varsinaisesti esimerkiksi fanita mitään driftin kuskia, mutta kyllä mä niinku voin myöntää, että mä fanitan Demekkiä. Musta se on niinku ihan superhieno sarja ja kaikki mitä ne tekee. Se kokonaisuus niin, wow. Siinä. Niin, niin sitten se, että mä pääsen sinne ja mä oon eka nainen, joka siellä on ajamassa. Ja se on eka kertaa Suomessa. Ja sitten mä olin vielä eka, joka ajoi niinku arvosteltavan suorituksen. Mm. Niin mä oon, niinku, se oli vähän niinku too much. Joo, joo ja ymmärrän kyllä. Et, joo. Ja varsinkin silloin, kun mä olin lähdössä ekaan lajitteluvetoon, niin mä olin siinä viivalla mietin, että nyt vittu, jos mä ajan nollan, niin mä ajan saman tien tämän auton tuonne jokeen. Että mä, niinku, mä en kestä sitä. Että joo, nyt täällä on eka kertaa nainen ja eka kertaa tämä sarja on Suomessa ja ensimmäinen arvosteltava veto, jos mä ajan nolla. Mutta en mä nyt onneksi siis ajanut, mutta siis se oli ihan hirveätä. Mutta mä oon kyllä usein, kun mä oon siinä viivalla, niin mä mietin, että miksi mä oon täällä. Niin kun, et mä, se jännitys tekee sen, että tulee semmoinen. Siitä, Krisse, pitää päästä pois. Siitä, miksi mä oon täällä. Mä oon ollut ihan samaa, joskus itsekin herännyt viivalta. Mä oon melkein, itse asiassa melkein vähän niin kuin nukkunutkin. niin, että miksi mä oon siellä viivalla. Tuo mieleen, että mitä mä teen täällä. Mutta sitten kun se menee siihen pisteen sen, että sä tiedät, miksi sä oot siellä, niin sitten se rupeaa, niin kun se menee paljon paremmin. Se on sitä mentaalipuolen juttua. Niin. Mä uskon, että vastaus siihen on kyllä, että aika monelta kyllä kuskilta petti kasetti siellä. Eikä pelkästään suomalaisiltakaan. Että kyllä siellä muutkin räpelti. Siellä oli aika paljon oli ramurautaa tiedossa kyllä sieltä. Että. Näin. Mitenkäs sitten te koette, niin kuin, vähän niin kuin teille molemmille se kysymys tässä, että kun ajatellaan tätä driftingkenttää ja että mihinkä tämä on nyt noussut niin kuin muutaman vuoden sisällä, että onko tavallaan niin kuin, tämä kenttä niin kuin, lapsen kengissä vielä, jos ajatellaan, että 3 vuoden sisällä on tullut tämä niin kuin kaikki niin kuin, nousu tähän, että ruvetaan ajaa Suomessa D-mekkiä ja on parikin eri sarjaa ja tehdään videoita ja on sellainen erinäinen haippi päällä vai mitenkä Krissi sä niin kuin näet tuon homma? No siis on se varmaan sillä lailla lapsen kengissä, jos miettii mihin se tästä tulee vielä kasvamaan, mutta sitten taas jos miettii niin kuin silloin kun mä oon aloittanut, niin ollaanhan me menty, niin kuin, tää on ihan kuin eri laji. Joo. Et kuinka paljon niin kuin kuskit ja autot ja kaikki on kehittynyt niin kuin tässä ajassa, niin joo. Et ollaan me tavallaan ehkä lapsen kengissä, mutta silti jo aika pitkällä siitä, mistä on lähdetty. Kyllä. Ja justiin en tiedä, oliko lapsenkengissä sellainen huono vertauskuva, mutta kumminkin niin kuin tavallaan alussa. Niin kuin joo, tässä. Siis mä uskon, että esimerkiksi drifting tulee meneen niin kuin kiinnostavuudessa rallin ohi. Kun taas mä oon jokkispenttinä, tuun tosiaan sieltä kentältä, niin sehän on 10 vuotta ollut niin kuin aika samaa. Tietenkin niin kuin autot on kehittynyt, mutta se yleinen konsepti niissä kilpailuissa, niin sehän on pysynyt niin kuin aika samana. Ja joka vuosi etään ne samanlaiset kilpailut. Totta kai se nyt tietynlaisia harppauksia on mennyt niin kuin eteenpäin. Justiin seurat on järjestänyt kisoja vähän eri lailla ja ollut niin kuin somehommaa ja semmoista, mutta on se niin kuin riftingissä on niin kuin niin paljon erilaista kumminkin. On joo, ja mä väitän, että siinä varmahan on niin, kuin niin että se hakee varmaan paikkaa tuolta, että järjestäjät niin kuin tulee vähän, se kisojen järjestäminen ja järjestäjät tulee myöhässä niin kuin kuskista. Kuskista olisi niin kuin paljon enemmän. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että autot ja kuskit on mennyt ihan älyttömästi eteenpäin kilpailujärjestäminen tällä hetkellä Suomessa laahaa perässä. Ja pitää ymmärtää toki, että sitä tekee, niin kuin, kun ei sitä mistään niin kuin oikein, niin kuin, nehän ei niille makseta palkkaa niille tekijöille ja näin poispäin. Joo, sitten niin jos se olisi joku business tavallaan, että se olisi niin kuin firma, mitä sun pitäisi kasvattaa, ja sä sinne ottaisit työntekijä, sä maksat niille palkkaa, että nyt pannaan tämä homma niin kuin toimimaan tästä. Ehkä sitä pitäisi, että se pitäisi ajatellakin niin, että se olisi, niin kuin, se olisi sun oma firma. Ja nämä on nyt nämä, niin kuin, siellä on niin kuin kuskille tehdään niin kuin se tuote, ja sitten siinä on niinku nämä työntekijät, ja niille kaikille maksetaan palkkaa, ja kaikki on niinku tulostavoitteellisesti siinä hommassa mukana. Niin se olisi ihan eri peli niinku sen jälkeen kyllä. Mitä sä muilistelet siinä? Ei, lähinnä tätä meidän sivuraidetta, mihinkä lähdettiin tästä meidän... Lähtikö? Ehkä vähän... Heti lähti vai? Se roikkuu ehkä vähän se roikkuu, penkan se on, puolella. Sehän aina pitää roikkua ensimmäinen 500 metriä. Kyllä. Se on ihan totta. Joo. Totta. Seuraava tämmönen lämpäri, sen jälkeen mennään niinku... Ai, syvään päätyy. Mitä oot viimeksi etsinyt Googlesta? Tää on syvä pääty jo.
Mä oon, itse asiassa mä katsoin, mulla oli... Hei, et sä voi vastata tähän kysymykseen niin, että sulla ei ole puhelinta esillä. Herranjumala. Mm. Siis mulla on noin 50 välilehteä auki. Se on niinku mun pää, se on 1000 välilehdellä koko aika, kun tää on pikkusen. Mä edes kehtaa varmaan sanoa, mitä älä kysy multa. Kysy muuten sulta, joo. No siis, katsotaan ihan viimeisin. Katsotpa säkin Juha siinä puhelin esille. Mitä sä oot joo, kattanut? Mä katson. Ei mun akku loppu. Viimeinen on Lahden kansityö Oy. Vähän pitää kättä vetää lippahan. Onko siinä V12 vai V10 moottori? Mikä, montako sylinteriä siellä oli? Mutta ei ainakaan tää on, 6. Tää on 12, joo. Joo. Mutta joo, mun pitäisi viedä tota, kambiakseli tasapainotukseen. Joo. Se onkin siis vähän mielenkiintoisempaa ilmeisesti kuin tuollaisen kutoskoneen. Joo, siinä se onkin. Siihen pitää laittaa se asioita paino, kiinni. Joo, se painotus, joo, kyllä, se on ihan totta, joo. Tällaista maa. Mitäs te olette googlannut? mulla on oikeasti aika tylsä. Valtra Q-sarja, Raktoria on kattonut. En tiedä. Q-sarja, joku uusi Valtra tällainen, niin mä haluaisin nähdä, minkä näköinen se on, kun siinä on kolme isot renkaat. Mä voin kertoa tästä myös... Mäkin voin kertoa tästä vielä jotain just tosiaan. Muita. No sit täällä on tota... Mulla on Canon R5 Max Recording Time, joo. Mikä Koskiniemellä on? No. Kerro. Mä kerron tästä tota niin... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tässä on otsikot suoraan. Noniin. Sää, ACM Fiberglass, Röis, Jats polttoainetankki, Lautamäki Motorsportti, BMW E30 Fiberglass Body Parts and Juha Pöytälaakso E30. Että mä oon raaka-asettia. Mitä missä oli? No sit oli Chevy LS Engine Guide. Oli niinku. Joo. Ja sitten... No sitä ennen on tällainen ultimaattinen 6-litrasten Vortec-moottorien guide. Tämä on varmaan nyt sitten tätä samaa linjaa. Itse asiassa olen täällä myös mä ostanut yhdelle keikalle liput. Okei. Okei. Mikä keikka? Mennään katsomaan tällaista australialaista yhtyettä kuin Polaris. Okay. Oli mun tämän vuoden Spotifys kuunnelluin biisi. Polariksen. On se Toni Haukka-musiikkia. Se on vähän enemmän, Juha sanoo sitä örinäksi. Örinäksi. Okay, pitää ottaa örinää vähän kuuntelua. Polaris, vaikka mä niin kuin enemmän lynksiä skiidun miehiä, mutta voidaan... Aivan, joo, niin. En edes tajunnut. Pitää ottaa kyllä kuuntelua silti, joo. Noista Google-hauista niin puheen ollen, niin onko sulla Krissa sellaista, että kun sä innostut jossain, niin, jostain, niin sä haluat heti sitä tietoa niin, kuin niin mahdollisimman paljon? Joo. Mä niin kuin... Musta tulee vähän sellainen maaninen. Joo. Ehkä. Pesusieni susta tulee. Kerropa Pauli, mikä se on se pesusienihomma. Kerro, se on niin hyvä. Se pesusieni on semmoinen homma, että kun mäkin innostuin jostain, että mä haluan tietää jostain niin jotain tietoa, joo. Niin mulla jää niin sellaiset vähän niin ylimääräiset asiat niin jää niin mieleen. Että mä, jos mä kiinnostun sitä asiasta, olisi sama kuin mä laittaisin niin pesusienen saaviin ja puristaisin ja päästäisin sen näin, että mä venän sitä tietoa niin sisään. Niin tästä oli hyvä esimerkki, kun me käytiin katsoa 500-sarjalaista Pemari ja Juhan kanssa, niin kuin, että olisiko tämä nyt se. Niin sitten ruvettiin puhua jotain sitä takapäästä, niin mä olin sellainen, että niin joo, että se takapää, että sinne muuten pitää muuttaa sitten se koko takaripustus, että sä saat oikein kamperikulman siihen takapyörään. Niin sitten Juha oli silleen, että mitä? Joo, mä olin, että hän oli ihan niin kuin juttelisi jonkun vanhan riftingikuskin kanssa, että tietää niin kuin Pemarin vie niin kuin geometriaa. Mä ajattelin, että joo. Vähän vetelin siinä kättä rippaa oikein hämmästä, että mitä tämä rupesi. Joo, itsellä on kyllä kanssa samat, jos jostain kiinnostuu, niin ihan pakko saada kaikki tieto. Joo, ja sitten on tosi intensiivisesti niin kuin siinä, mutta toisaalta mä en innostu välttämättä kauhean helposti mistään. Niin kuin nyt meillä on ollut vähän pinnalta, että Juha käy pelaan padelia. Joo. Ja mä oon käynyt kerran, mutta mä en, niin kuin, jos ei se heti lähe, niin se ei oikein lähe. Joo. Niin kuin... Se on niin kuin lähtemättä sitten. Niin, se on lähtemättä sitten. Mutta nyt jos joku lähtee, niin sit se lähtee just tollain, että haluaa tietää siitä ihan kaiken mahdollisen. Joo, ja sitten sama homma, että jos niin kuin joku ihminen tietää siitä, niin tosi paljon tulee niin kuin heitettyä kysymyksiä, että miten tämä on. Jep. Niin se niin kuin äkkiä auttaa myös sitä, kun puhutaan niin kuin verkoston luomisesta. Niin mun mielestä se niinku auttaa myös sitä, että sä innostut jostain jutusta niinku tosi paljon, niin sä haluat ruveta niinku etsimään ihmisiä sen jutun ympärille. Totta, ja se taas niinku ruokkii lisää sitä sun innostusta. Jep. Joo, mä oon vähän odottanut, koska toi Järven Antti estää mut.
WhatsAppissa, kun mä laitan, onko tämä moottori sama kuin tämä? Mitä tämä tarkoittaa? Vielä päästään ällässään hetken päästä. Joo, hyvä. Siitä on, hyvä. Siitä sitä varten, kun ei vastaile mulle viestiin joku. Joo, joo, okay. Joo, siellä voi estää. Joo. WhatsAppissa, okay. Joo. Hyvä tietää, Pauli. Sä voisit, Krissa, ihan näin nyt, kun on lämmittelysysteemit käyty lävitten, niin ihan kertoa itsestäsi ja siitä, mitä sä teet. No, mitäs mä nyt kerron? Mä oon tällainen riftingin mummo, kuulemma. Mulla on tällainen lempinimi, mä oon kuullut. Joo. Okei. Okay. Siis, joo. No, mä teen montaa eri työtä, että mä voisin ajaa niin kuin driftingiä. Ja oon nyt ajanut vähän yli 10 vuotta. Ja elämä pyörii vähän niin kuin ehkä sen ympärille, että yrittää mahdollistaa sitä. Ja sitten noi hevoset alun perin oli harrastus, mutta sitten niistä tuli työ ja nyt ne on puhtaasti sitä. On mulla kyllä oma hevonen, joka on niin kuin puoliksi ehkä harrastus. Mutta... Joo. Missä se on? Se on tuolla Nurmoos. Nurmoos, okei, okay, joo. Sen nimi on Make. Make! Aika hyvä nimi kyllä hevoselle. Oho, Make, joo, on. Oho. Välillä kyllä Markku tai Makkara, riippuen vähän tilanteesta. Silloin sanotaan makkaraksi, niin tilanne on huono. Oho, joo, se on tilanne päällä. On, on vähän. Nimenomaan. Makella tilanne päällä, kun makkaraksi haukutaan. Joo. Onpas kiva juttu. Meilläkin on tosiaan kotona kaksi hevosta. Siellä on Riina ja Ronja. Joo. Maailman yleisin kysymys varmaan, että millä sä oot sitten niinku ajautunut niinku autoihin? Sä oot niinku autoista kuitenkin pakosta kiinnostunut. Sitä kautta sä oot kuitenkin lähtenyt tähän hommaan mukaan varmaan joskus. Joo, no siis mä oon Helsingistä kotoisin, että meillä ei ole mitään peltoautoilutaustaa tai tämmöistä, mutta mulla on kolme pikkuveljeä, että ehkä niiden kanssa ne leikit oli vähän autopainotteisia mahdollisesti. Mä oon ollut 16, kun... Siis kyllä mä oon ollut varmaan jollain lailla niinku kiinnostunut autoista, ja isällä oli välikoppa-eskortti ja tällaista. Joo, ja se oli, mä tykkäsin siitä autosta ihan super paljon, ja kun se myytiin, niin siis mähän niinku itkin todella vuolaasti, ja pidin mykkäkoulua, mä olin joku 6 tai 7 tai tällaista. Mutta joo... Niin, mä oon ollut 16, kun mä oon ostanut A-mallin Mantan, koska mä näin keltaisessa pörssissä kuvan sellaisesti, ja mä olin sillä, että tää on niin kuin hienointa ikinä. Ja sit mä olin yhdellä heppatallilla töissä, niin mä pyysin sit sieltä niin kuin kotiin, että mä sain vähän palkkaa etukäteen. Ja sit mä soitin sinne, se oli Oulussa auto, että mä haluaisin ostaa tän, ja sit siellä oli sellainen mies puhelimessa, joka vähän niin kuin ehkä luuli, että se on joku pilapuhelu. Mutta kun mä sain sen vakuuttuneeksi siitä, että mä laitan nyt sulle rahat niin kuin tilille, että mä ostan tän auton, että laita se junalle Helsinkiin. Tinkimättä, joo. Kylmin niskoon ostit Mantan Oulusta, puhelimeen päin. Joo. No vähän kättä lippaa. No sitten se laittoi sen, ja sit mä siinä, niin kuin, että mitä mä uskallan nyt kertoa mun iskälle tän. Koska mä oon 16, en mä voi sitä hakea. No sitten mä menen sille sanoin, että voisiko lähteä mukaan käymään Helsingissä, että mä ostin yhden auton. Ja sitten se lähti ja joo, no olihan siinä vähän laittoa, että sitten sitä siinä vähän fiksottiin. Kun mä sain ajokortin, niin siitä 2 päivän päästä se saatiin kilpiin. Ja... Tämän päällekin meni. Vähän joo, mutta joo, sitten oli takaveto-oppeleita, on ollut... 30 kappaletta. Niin, mitä voit sanoa tässä kohtaa? Aamantoja on ollut siis, no tää on 3, mikä on edelleen, ja sehän on nyt sitten, ensi vuonna tulee 20 vuotta, kun se auto on ollut mulla. Ja sitten mulla on ollut se Kadetti B, Asconaa, Rekortteja ja Omegoita tietysti. Joo. Et siinä on sellainen jonkinlainen... Niinku, vähän hullaantuminen, innostuminen. Tästä. Vähän lähti laukalle tuo Oppeli-homma siihen. Joo. Mulla onkin täällä kysymys, että miksi juuri Oppelit? En mä tiedä, se mun mielestä vaan se Manta oli niin hieno, niin sit niinku siitä. Mitä sä niinku näit siinä kodimallissa? No mitä siinä ei voi nähdä? Niinku se, no, nyt on vähän... En mä tiedä. Mä tosi kaunis. Joo, aivan, joo. Se sopi silmää. Niin, ja kyllähän mä tykkään niinku edelleen, että... Niin kuin moni on kysynyt, miksi mä vaikka vaihan niin 92 koriin. Musta se on liian... Siis mullahan on ollut 92 niin käyttöauto. Niin on, joo. Mutta se on... Siis 36 on niin pienempi ja jotenkin kipakampi ja semmoinen. Ja Mantahan on ihan superpieni. Voiko sitä vielä sanoa, että se näyttää niin
Pemarilta vielä. E36. Niin. Se on vähän niin kuin mäkin niin on vähän niin kuin niin näyttää, joo. Vähän niin kuin uudemmat vähän niin kuin menee niin kuin mun omakin mieltymys on siis mun mielestä joku E30 niin on aina ajaton. Mm. On, mutta onhan niinku Amantas ja E30, onhan niissä vähän samaa. On. Siis niinku sitä on tavallaan. Jo. Mut. Ja itse Opelista tykkäsin justiin omahan silmähän niin rekordti sellainen, mikä näyttää enemmän niin pikkujenkkiautolta. Joo, se on ihan, se on. Ja Commodore on kanssa Opelilla ihan törkeen hienon näköisiä. Mm. Ei voi siinä kohtaa pakko soitella Opelin kanssa samaa bändiä. Mm. Kyllä itsellä kans niinku nuoruudesta toi rekordi, just Latelathan rakenti sellaisen. Niin teki, joo. Mulle on niinku jäänyt se sieltä mieleen ja tota niin, on hienoja autoja. Oh. Mm. Joo, mutta sitten mä aloin vähän ehkä innostua, kun mä ajoin tietysti niillä Opeleilla sitten talvella niinku sivuluisuun, kun eihän niillä nyt oikein voinut ajaa muulla tavalla, ne meni sivuluisuun. Ne menee koko ajan, niin, joo. Sitten siinä niinku oppi sitä ja no sitten mä ajattelin, että kun ne oli koko ajan tietysti ruikulla ja iskä ei oikein kiinnostanut välttämättä aina auttaa, niin mä ajattelin, että no mä opiskelen autoasentajaksi, että mä saan itse sitten korjata niitä. Ja sitten mä menin Hämeenlinnaan opiskelemaan autoasentajaksi ja sitten mä tutustuin siellä ihmisiin, jotka ajoi jäärataa ja olin sillä lailla, että hei, mäkin voisin tulla. Ja sitten mä menin ja sitten laitettiin piikkirengasta ja mä olin sillä lailla, että okei, tää on parasta, mitä mä oon ikinä niin kuin tehnyt, se oli niin siistiä. Ja se on edelleenkin varmasti. Joo, ja sitten sitten mä tajusin jossain vaiheessa, että on tämmöinen laji kuin drifting, ja niin kuin kiinnostuin siitä. Mutta no sitten kun mä halusin ajaa niin kuin rataa ja jäärataa, niin sitten ne Opelit ehkä jossain vaiheessa niin kuin jäi vähän sillä lailla, että itsekin alkoi ymmärtää, että no, et ehkä voi olla joku parempi auto tähän käyttötarkoitukseen. Niin sitten mä ostin E36, millä mä ajoin kesät semisliksillä niin kuin rataa joo, ja sitten talvet piikkirenkailla jäärataa, ja sitten se oli mun käyttöauto, että mä ajoin sillä ihan niin kuin kaikkea. Vähän siistiä. Täydellä käyttöasteella vehkeä. Joo, se oli todella. Joo. Mä haluaisin näihin Opeleihin vielä palata, että oliko sulla kotona niinku tallia, missä tota niin, sä värkkäilit? Joo, että se oli aika paljon siellä ammatti. Pihalla. Meillä oli. niin joo, sit mun veljellä oli itse asiassa E30. Mä olin siitä sellainen salaa katellinen, mut siis se oli aina välillä sellaista sisarusriitelyä. Mä muistan, kun meillä oli joku riita päällä, niin sit me aina saatettiin pistää toistemme autoihin, tehkö niitä rattilukkoja, niitä semmosia teleskooppeja. Ei. joo, toinen käy rälläköimässä ja sellaista. Joo, mut me ostettiin sit Petterin kanssa sellainen niinku pressutalli, sellainen pikkunen. Joo. Niin siellä me sitten yritettiin jotain, ja siis isän kaasit tietysti silloin, kun se oli sellaisessa mallissa, että se pystyi jotain tehdä, niin tehtiin. Tota, sun veljistä vielä, että minkälaisia niinku touhuja, yhteisiä touhuja teillä oli niinku silloin sun lapsuudessa ja nuoruudessa? No siis ei mitään, me ei olla niinku ajettu kyllä ikinä millään, kukaan meistä ei ole ajanut karttingia eikä mitään sellaista, että enemmän ne oli niinku sit, pelattiin sitä Toni Haukkaa kanssa. Okei, joo. Ja no sitten oikeastaan ne kaikki kyllä skeittas ja mä vähän kans yritin sitä, mut mä en oo kans vanhoja. Tuohan on ihan, se vetää, lähti skifilippi saman tien tästä. Joo, mä osaan lähteä sellaisesta ditsistä. Okei, mutta se nyt on jo oikeasti aika hyvin. Lumilautaileksä? En. Okay. Mä inhoan vähän tuota talvea. Ai sä et pidä siitä. joo, no se on aina, mutta siinä saa olla siellä sisällä. Kyllä. Niin. Joo, mutta ei ollut mitään sellaista autoilua, että se on kyllä aika sellainen tuuria tavallaan. Joo. Ja ehkä sitten siihen on kyllä mennyt niinku omasta tahdosta. Että musta tuntuu, että jos menee vähän niinku johonkin asiaan sellainen, että se tulee sulle niinku perheen kautta ja se tulee liian helposti, niin sitten sä et välttämättä saa sitä paloa siihen. Mutta jos sä löydät sen itse ja joudut vähän tappeleen se asia eteen, niin sitten siihen ehkä se palo pysyy paremmin liiankin hyvin. Mulla on kyllä tohon niinku tarttumapintaa niin tosi paljon, koska mun perheessähän ei ole ikinä ollut mitään moottoriurheilua. Joo. Että se on kaikki on pitänyt, mitä kun jokkista on startannut, niin kaikki on pitänyt aina niinku jostain muualta. Mm. Totta kai isä on niinku näyttänyt peukkua ja ihan silloin, kun on ollut 15, niin osti niinku ensimmäisen peltoauton, mutta kun ensimmäinen jokkisauto piti ostaa, niin se piti ihan leipoa pizzana Riitaherkun metripizza tehtaalta, että se niinku sieltä lähdettiin, että Joo, ja sitten ehkä niinku se, että kun ei ollut ymmärrystä asioista, että silloin kun mä oon sen ekan riftingauton ostanut, niin eihän mulla ollut niinku säilytyspaikkaa eikä kuljetuskalustoa eikä niinku ymmärrystä yhtään mistään. Mä vaan halusin tehdä sitä, ja sitten mä hankin sen auton ja keksin ratkaisuja sitten matkalla. Niinku, et se on ehkä parempikin, että ei ihan tiedä mihin on lähes. Kuinka sä ajattelit, että jos ne asiat olisi tullut helpommin niin, että esimerkiksi sun
vanhemmat olis harrastanut moottoriurheilua ja sä olisit sitten niinku siitä jatkanut, niin ajatteleks sä niin, että sä et olis ehkä päässyt niin pitkälle, mitä sä oot niinku nyt mennyt, koska sulla on ollut kumminkin niin oma se vahva niinku tahto ja intuitio siitä hommasta? No joo, kyllä mä luulen, että siis totta kai kaikilla vastustaa, mutta mullahan on vastustanut ihan helvetisti, niin kuin ainakin omasta mielestäni, että jitse toi siinä vaiheessa, kun 8 meni rikki, niin varmaan jos se olisi tullut niin kuin helposti, niin mä olisin sanonut, että nyt riittää ja keskittynyt vaikka hevosiin tai jotakin. Joo. Mutta joo, ei ole kyllä missään vaiheessa oikein tullut sellaista, että mä haluaisin lopettaa ajamisen, että välillä mä oon miettinyt, että haluan mä ajaa kilpaa. Sen lopettamista mä oon kyllä miettinyt, mutta niinku itse ajamisen lopettamista en ole ikinä miettinyt. Mm. Ihan hyviä ajatuksia nuo justiin, että haluaako ajaa, onko se kilpailu se, mikä antaa sen ruoan, vai olisiko se niinku periaatteessa, kun ollaan tässä itsekin vähän tuossa samaa asiaa on niinku pohtinut ja kilpailu silti ja vähän lopettanut ja jatkanutkin niinku näin, että onko se niinku se, saako sen saman ruoan vai saako enemmän siitä, kun käy vähän niinku höntsäämässä? Että joo, onko se siis, niinku hauskempaa laillaansa se asia? Mulle se on niinku 100% antaa enemmän käydä vaan niinku huvikseen. Mutta niin kauan kun mulla on pakko olla sponsseja, jotta mä voin ajaa, niin mun on pakko ajaa kilpaa. Et se on niinku... Ja se pitäisi saada kanavoitua ehkä enemmänkin niin, että se kilpailu olisi myös yhtä niinku mukavaa. Niin pitäisi. Et se vain miten saat sen, niinku, sen kanavoitu. Mä pääsin siihen vasta 22 vuonna. Et se oli niinku, tiedätkö, saatiin siitä niinku se... Ja sitten se näkyykin kyllä, kun se niin. Tulee niinku mukava, että sä niinku pääset sen tilanteen niinku päälle siinä. Että sä et ole enää vain lähtenyt, niinku, sä meet kisoihin, niinku, että sä et mene sinne niinku turistiksi, vaan sä meet niinku pitää ne kisat. Niin se on niinku se ero siinä. Että sä, niinku sä tiedät, että sä oot tämän paikan tähti ja sä hoidat tämän homman kotiin. Että se on niinku sun show ja sun aika näyttää. Niinku. Mm. Tähän sopisi kyllä ja niitä ahtimia käyttää. Tämä rimmas aika hyvin. Mutta kuitenkin niin kuin näin, että se, sillä lailla, kun sen saa niin kuin sujumahan, niin, sit se on niin kuin, saa sen kanavoitua. Se olisi niin kuin sitä höntsää, se kilpailu. Se on ainakin se sama fiilis siitä. Joo, ja kyllä itse asiassa no viime kesänä niin kuin siellä Pesämäen kisassa, niin oli sillä lailla. No kuule, niinpä. Mulla oli niin kuin tosi kivaa. Meillä oli hyvä porukka varikolla ja siis mullehan on ihan supertärkeet, että mikä fiilis siinä varikolla on ja kenen kanssa mä puhun viimeisen ennen kuin mä menen ajaa, mitä musiikkia mä oon kuunnellut. Ne näkyy suoraan siinä ajamisessa. Niin kuin, että jos on vähänkin jotain niin kuin negatiivista, niin ei lähde. Vieläkin Koskilammi Heikkiä lainaten, että silloin kun kotiasiat on kunnossa, niin silloin ralli on reteetä. Se on hyvin sanottu ja... Vähän olin tuomarina siellä Pesämäen kisassa silloin, ja totta, niin sä ajot Heinosen Lauria vastaan silloin. Joo. Joo, oli varmaan sun yksi parhimpia. Niin kuin. Tandemeit. Niin, oli siistin näköistä. Se oli, joo. Itse asiassa, jos mä voin vähän niin kuin kertoa, että se ei ollut ihan läpihuuto juttu. Että niin varmaan, jos mä en olisi pudotellut niitä renkaita. Se oli niin pienestä kiinni. Joo, mä annan sulle nyt vinkin, kun sä lähdet sitä riftingiä ajaa, niin siinä on tarkoitus pysyä siinä asfaltilla. Tiedoksi, Pauli. Okay. Vaikka sora vetää, niin... Joo, niin pidä ne renkaat siinä mustalla, niin sä saat paremmat pisteet. Joo. Ja Kriste tulee sen joka kerta sulle sanomaan sitten, kun sä oot niputtanut ne pyörät nimittäin. Mä oon itse asiassa... Tää on oikeesti tosi kipiä juttu. Mulla on tämä ei nyt liity riftingiin, mutta tämä liittyy asfaltilla. Mä käännän vähän puukkoa. Pysymiseen. Tämä lähtee nyt vähän sivuraiteen, mutta tuli nyt mieleen tällainen juttu. Anna palo. Asfalttikunkku vuonna 2022. Mulla oli ihan huippuauto siellä. Sumppi ja TC peräs. Ja siis oikeasti kisa oli mennyt tosi hienosti välieren voitin ja siitä semifinaaliin. Ja siis mä olin ajamassa, mä lähtökiinnityksessä heti semifinaalin kärkeillä, lämpöisillä renkailla. Ja ei mitään, ensimmäinen kierros ja 50 metriä kaulaa niin kuin muihin. Eli mä olin jo niin kuin, että asfalttikunkun A-finaaliin. Niin, että, joka on iso juttu. Niin, joka niin on näin, siis tosi iso juttu. Erittäin kova juttu. Varikko kurvi ja auto, pyörät rupesi lämpeämään niin paljon, että se oli niin tosi liukas jo. Ja mä en tulin sinne liian lujaa, koska vähän innoissa, että vitsi, että jos nyt joku tulee ohitte, niin kuin ei olisi tullut, koska ne oli siellä jo näin. Vehen luisuun siitä, pikkusen niin kuin ylikulmaa ja siitä niin kuin oikaisu sitten, kun se otti niin kuin röpelöasfaltille enemmän sinne. Juh. Oikaisu ja tuonne johonkin mettää kärjestä. Yksin ajelit siellä. Yksin ajelin ja
asfalttikunkun yleisön edes, jossa oli niinku siis on. Onkin sitten väkiä. Ja niinku väki oli siellä, että jees, että Pauli A-finaali, koska oli tosi paljon seuraajia. Sitten mä vedän sinne mettää. Showmies. Ja sitten kolme siitä ohitte. Oh. Sitten mä pääsin yhden ohitte, että mä olin sitten kolmas, niin sitten mä niinku menin sijoitus erään. Niin tää on oikeasti niin kova, se oli niin kova paukku. Niinku, niin mä herään välillä yöllä siihen, että mä ajan sitä lähtöä ja niinku ajan joo. uudestaan sinne. Joo, mettää. Mettää. Joo. Mitä? Sitten mun on pakko niinku siis puoli tuntia yöllä niinku keräällä itseä, että mä saan niinku uudestaan niinku unen päästä kiinni. Siis mulla on tollasia, jos mä oon niinku todella pettynyt johonkin mun omaan ajamiseen, niin kun mä tiedän, että mä olisin pystynyt ajaan jonkun asian 100 kertaa paremmin, ja sitten mä täysin alisuoritan, niin mä saatan niinku viikko tai kaksi sen kisan jälkeen öisin herätä ja miettiä, että miksi mä tein tolleen. Ja mua niinku, ei mua hävetä, että mitä muut ajattelee, vaan mä oon niinku, joo, mulla on siis ihan, se oma, että niinku, tuntuu se on niin hirveetä. Pahalta ja ahdistavalta. Joo, todella ahdistavaa. Joo, niin kuin olisi niin itteensä pettänyt, ja että kuinka sä oot ajanut monta kertaa tämän saman mutkan, että kuinka sä voit niin kuin siinä kohtaa mokata niin, että se koko pakka menee niin kuin. Jep. Mutta silloin Heinosen kanssa mä pudotin pyörän siinä, mä olin liidissä, niin siinä vitosklipillä siinä bussipysäkillä. Ja se oli niin tyhmää, koska mä lähden puolenvaihdossa jo näin, että nyt jos mä menen näin, niin mä pudotan pyörän. Ja sit mä oon vaan sillä lailla, niin kuin ei mitään, koska mä olin jo ajatellut, että en mä voi voittaa Lauria, ja nyt mun ei kannata niin kuin ottaa tähän mitään vasuria, että se on niin lähellä, että mä nyt vaan antaa pudota pyörä, ihan sama, mulla oli hyvä fiilis, ja ei se niin kuin haitannut mua edes. Mä menin varikolle ja kaikkihan meidän varikolla oli niinku halas. Mä olin sellainen, että sä niin hyvin, vaikka mä tipuin. Joo. Mut niinku, joo, mutta se oli kaikki oli tyytyväisiä. Se oli tosi tota niin, se oli sellainen niinku kokemus. Se asia niinku tapahtui kuitenkin, kun se meni niin tiukalle. Ja niin, oli, se oli ajanut niin hyvin kuitenkin sen chasein ja kaikki muutenkin. Se kokonaisuus oli kuitenkin tosi hyvä. Jep. Koska me pohdittiin silti sitä, vaikka se tippui se pyörä siitä. Niin, se, niinku, se oli tosi niinku lähellä ja kysymys on nyt kuitenkin, Heinosen Lauri, niin DM:kin kakkonen. Ne on se, niin kuin näin. Ja toki ehkä vaikka siinä, vaikka se olisi antanutkin, vaikka sanottiin, niin kuin, kun me katsottiin, kun Lauri lähti, niin se vähän niin kuin lähti niin kuin puoli villasella niin kuin sinne. Niin kuin näin. Joo. Mähän kävin sanoa Laurille ennen sitä meidän pariin, että älä aja mua karkuun. Että niin kuin, kun en mä sua voi kumminkaan voittaa, niin ajetaan niin kuin hieno tandemi. No. Ja sitten mä luulen, että se ehkä vähän teki niin, mutta ehkä se tuli vähän ehkä silti. Se tuli vähän ehkä sille jopa yllätyksenä, kun se sitten lähti katsot sua niinku chaseaamaan, niin se vähän niinku nukkui liian kauan. Sä lähitkin katsot työn tähän, niin se vähän niinku oli, että perhana, pitääkö tässä ajaakin, että käy niinku, se jätti sen liian tiukalle, vaikka se oli sillä niinku, vaikka se olisi ollut niinku sillä kädessä, että kun päätös, että kun se ajoo niin kuin näin, tiedetään näin, kun se taso on hyvä sillä, ajaa hyvin, ei siinä mitään. Mutta se, että se vähän niin kuin antoi niin kuin, niin mitä? Niin, mitä mä oon sanomaan? Mitä? Mitä? En mä tiedä. Ei mun pitäisi sanoa tuohon joku. Oliko joku mielessä? En mä muista. Ehkä näistä epäonnistumisista. Ei, kun nyt mä muistan sen. No niin. Tosta vielä. Kerro. Se oli niin siistiä, kun mä olin ajanut sen chasein, ja sitten mentiin takas niin kuin line-upin läpi sinne viivalle. Ja sitten kun kaikki odotti siinä line-upissa, niin kuin molemmin puolin oli autot, ja sitten kaikki jätkät tuli niin kuin siihen, teki sellaisen kunnia, kun jää taputti, kun mä ajoin siitä välistä. Sitten mä olin silloin. Vaikka mä tipuin, mutta riftinkö ihan kivaa silti. Joo. Vaikka menee huonosti. Ja me tuomarit, kun katsottiin sitä, että sä lähdit sinne ajamahan, niin mä otin lakin pois päästä ja seurasin vain ja jännitin sitä koko tilannetta. Mä olin niin, niin tiedätkö, elin sitä asiaa siinä. Mä että et voi ajaa noin hyvin, että vähän siistiä. Joo, se oli niin kiva. Tosi iloinen siitä. Ja tuohon asfalttikunkkuun vielä palaten, niin kyllä sitten mäkin kun tulin varikolle, mähän menin sitten vielä niin kuin sijoituserään siitä. Totta. Niin mä olin sitten sijoituserässä joku kolmas, niin mä olin niinku sen koko tuuppariluokan sitten kumminkin niinku joku, olisinko mä ollut joku kymmenes. Ja sitten siinä on kumminkin niinku 150 ehkä kuskia. Mä en muista pari siellä, mutta kumminkin siis tosi merkittävä määrä. Niin kyllä kaikki oli, että niin ensimmäinen tämmönen kisa, että sä ajat huippuautolla ja huippukisas, että homma ok. Mutta kyllä se niinku itsestä vieläkin tuntui siltä, että vitsi kun olisi vähän niin. Mun seuraava kysymyskin olikin, että kun sinulle tulee joku tällainen epäonnistuminen, niin miten sä pääset niinku siitä ylitte? Minkälainen on sellainen prosessi? No se vähän riippuu.
että koenko mä, että mä tein kaikkeni vai että mä niinku alisuoritin. Että just jos se on tollanen, että mä tiedän, että mä olisin pystynyt parempaa, niin sit se harmittaa pidempään, siitä ylipääseminen vielä kauemmin. Esimerkiksi niinku niitä Suomen Demekin vetoja, niin mähän en ole pystynyt katsoa ollenkaan. Ja kun mä oon editoinut sitä videoa, niin mä en ole katsonut silti mun omaa ajamista, koska mä mielestäni alisuoritan ja ajan huonosti. Niin, en mä tiedä. Mutta tollanen koirankaan metsäskävely ja sen örinän kuunteleminen, se on iso osa sitä prosessia päästä yli. Joo. Ja tota, kyllähän niinku se, että tekee niitä virheitä, niin kyllähän se varmasti niinku opettaa. Todellakin, joo. Ja että se pitää ottaa myös niinku sen oppimisen kannalta, että nyt ei olla vielä päästy siihen pisteeseen, mihinkä tota halutaan. Ja se pitää liikkeessä. Ja mun mielestä siinä erotellaan niinku jyvä takanoista, että kun sulle tulee noita tollaisia virheitä, ihan kaikille tulee siinä omassa lajissaan, että kun niistä pääsee yli, niin se on niinku se avain sille, että se on voittamisen anatomia niin sanotusti. Niin. Käytä sitä bensana. Niin, ja kehityshän loppuu tyytyväisyyteen. Että... Käytä sitä bensana vain, sitä epäonnistumista, niin kanavoi sitä sillä lailla, että käyttää sitä bensana. Ja paras on aina niin, että jos joku ei usko suhun, niin se auttaa käytä sitäkin ruokana. Joo, silloin alussa varsinkin muistan, että se auttoi tosi paljon, kun mä olin sitä, että mä haluan ostaa se riftin käytä ja alkaa ajaa. Ja sitten vähän ihmiset oli sillä lailla, että, no, että ei, niin kuin, että ei tosta tuu mitään. Ja että miten sä voit ja et sä osaa sitä autoa niin kuin korjata ja millä sä sitä ajattelit edes kuskata. Ja ethän sä olisi kokeillut osaksi ajaa, niin mitä sä jotain sponssia kyselet. Niin kyllä siitä tuli vaan sellainen, että kattokaapa. Niin, just näin. Että kyllä mä oon vähän sellainen myös, että jos joku sanoo mulle, että mä en pysty, niin sit mä kyllä haluan tehdä sen mielellään niinku kaksi kertaa. Joo, kyllä. Se on hyvin sanottu, joo. Ja niin se kannattaakin tehdä, että se on tosi hyvin. Niin ja sitten ehkä suomalainen mentaliteetti on vielä niinku, ehkä vähän tietyissä tilanteissa, just jos sä jotain niinku, haluat kokeilla, ja sulle ei vielä ihan täyttä ja sitä tietoa ja osaamista ole sille, ja niitä täyttä niinku, sitä polkua, että miten siihen määränpäähän niinku, pääsee. Niin tosi paljon niin kuin läheisiltäkin ihmisiltä tulee äkkiä sitä, että eikö nyt jotakin muuta, eikö nyt jotakin niin kuin helpompaa. Niin, ja sitten ehkä ne läheiset haluaa vähän tavallaan suojella, että se niin kuin joutuisi pettymään esimerkiksi tai jotain, mutta tota, mut joo. Ja ymmärtääkin, läheiset toimii justiin niin kuin ne toimii läheisesti kuuluu, että ne suojeloo sua siltä pettymiseltä. Niin. Aivan. Pidetäänkö pieni tauko? Pidetään vaan. Ei mitään taukolla pidetty ja jatketaan tästä sitten eteenpäin. Näin mainitaksemme, että ollaan tosiaan Nisulan Juhan Legendsitallis. Ja täällä on vähän kelkkaa ja systeemi, että mahdottomat kiitokset vaan Nisulan Juhalle, kun saatiin tulla tänne tekemään meidän tuotantoa. Nisulahan on kyllä sellainen äijä, että sä olit siltä kysynyt, että onko sulla niinku tuolia siellä. Niin se heittää, että on tuolia, 150. Kyllä, joo 150 tuolia. Kyllä löytyy tuolia, ettei muuta sinne vai. Ja sitten niin, tuolla on kunnon pinot. Niin on. Ja sitten tota, että joo, sinne talliin vain, että mikä talli. Se on koko talli on niinku sen talli. Joo, että tuossa on yleisavain, että sillä että joo, että myös Kaitsulle kiitokset, että saatiin lainata Kivimäki Racingin pöytää. Että joo. Niin sulla sanoit, että joo, että hän sopii, että hakekaa sieltä vaan pöytä, että... Joo, Nisulan kanssa kyllä aina hommat hoituu, ei siinä kyllä, on näin. On ehdottomasti. Kästä lippa. Ja mitäs meillä muuta oli? Missä Vika Podcast -tuotteita, Röistodessa, muun muassa tällaisia pipoja ja kaikenlaista muuta, niin menkää ehdottomasti niitä tilaamaan sieltä, niin se tota auttaa meitä erinäisissä projekteissa. Missä se auttaa? Missä se auttaa, Vauri? Drifting-auton ostamisessa. Haluatko sellaisen, joo? No, haluut. Niin, mä vissiin haluan. Tarvit. Onko se niin? On. Tarvit. Näetkö sä Krissa sen asian niin, että Pauli tarvitsee driftingiauto? Kyllä. Siis mä oon sitä mieltä, että niinku driftingautot, niin ne olis avain maailman rauhaa. Koska jos kaikki ajaisi driftingiin, niin ei kukaan jaksaisi mitään sotia. Kaikki ajaisi vaan. Nyt oli kovasti sanottu, niinpä. Joo. Ei jaksaisi todellakaan, ei, kun on pakko ei vähän pitää ne ylläpitää. Sekin. Mutta on niinku onnellisempi. Ihminen on onnellisempi. Komistaa sellaisen. Kyllä. Oh. Onko perusteluja? No, kato nyt mua. Niinpä. Joo, kyllä. Se on ihan totta. Totta kyllä, joo. Joo. Sun silmistä näkyy, että sulla on driftingiauto. Niin, ihan totta, joo.
Ja Paulillakin on niinku näköpiirissä, kun se silmä kiiluu kans siihen. Ilme on kirkastunut. Kyllä. Ilme on jo nyt siis kirkastunut. Kyllä, kato, jos mä vertaan, mä oon nähnyt sut silloin kesällä Ideaparkilla. Sulla ei ollut vielä silloin kiikaris riftingautoa, niin pikkusen oli surullisempi ilme. Mut nyt. Näytinkö mä niinku autotelokuvas, jos autotelokuvas olisi 96 Saappi. Jos autoelokuvassa olisi 96 Saappi ja se ei pääsi siinä, sä oot kattonut autoteleffa varmasti. Joo. Ja siinä on se alkukisa, missä se Salma McQueen kisaa. Niin se Saappi olisi ollut siellä aamukatsastuksessa ja se ei olisi päässyt siitä aamukatsastuksesta läpi. Niin näytinkö mä samalta siellä Ideaparkin? Kyllä, itse asiassa joo, nyt joo, just siltä. Joo. Katsastuksesta hylätty Saappi. Joo. Siinä oli sekuriittilasi. Mut nyt on ihan erilainen ilme jo. Okay. Huomaa, että on niinku lähellä on. Okei. Tuo on hyvä speksaus kyllä. Joo. Joo. Huomaatko, että mä koitan itseäni vähän niinku hillitä koko ajan. Mä en ymmärrä miksi. Mä oon Paulille heittänyt vähän sellaista, että mitä jos sus asuukin, on asunut koko aika, mitä jos sus onkin sisäinen riftingikuski? Niin. Mieti se tilanne. Niin. Se on pelottavaa ja kivaa samaan aikaan. Päästä se valloille. Meillä on koko talvi aikaa vielä. Päästetään valloille. Tässä seuraavana olisi sellainen kysymys, että ketkä on ollut sellaiset henkilöt, ketkä on vaikuttanut eniten sun autourheilu-uraa? Minä. Totta kai. Hyvä vastaus. Mutta kyllähän niin kuin kaikki autoilu on aina sellaista tiimipeliä, että sä tarvit niitä väkeä siihen ympärille ja sellaisia, jotka auttaa sua aina portaalta portaalla. No joo, siis totta kai niitä ihmisiä on ollut paljon ja kaikki yhteistyökumppanit ja äiti ja mun veljet on ollut niin kuin alusta asti. Mutta sitten nyt tietysti sen jälkeen, kun ollaan niin kuin Juhan kanssa alettu olla yhdessä ja ajetaan samassa tiimissä ja näin, niin kyllähän se auttaa mua niin kuin tosi paljon. Että kyllähän se niinku tekee sen auton eteen paljon. Okei, tätä V8 se sanoo heti, että tähänhän ei lähde. Siihen saat miettiä jonkun muun ihmisen, joka sen sinne laittaa. Mutta muuten niin, että jos jotain pitää tehdä, niin kyllähän se Juha on yksi niinku semmoinen isoin tukipilari. Mikä Juhalla on perustelu siihen, että se V8 nyt ei... Miksi se on niinku niin punainen vaate? Mäkin tietäisin vastauksen tähän, mutta pitää Krisse vastaamaan. Siis ihmisillähän voi olla erilaisia niin kuin ennakkoluuloja tai sellaisia, siis mäkin myönnän, että mulla on ollut niin kuin V8 kohtaan on ollut todellakin ennakkoluuloja ja voi olla vähän sellaista kapeakatseisuutta. Se voi olla myös imago-asia tavallaan. Juha on automies. Se on Bemarin automies, alkuperäisiä niitä, tiedätkö, se on harrastanut, aloittanut joskus 2006 E30. Se on alkuperäinen automies, tiedätkö, että se ei näe niin kuin, jos Juha on sellainen kaveri, että se ei niin kuin, tiedätkö, kun on niin kuin kaksi ovista kupeeta E30, niin se on sen mielestä niin kuin kilpa-auto, se on niitä. Se ei näe niin kuin neliovisenakaan E30, se ei pidä minkään arvoisena sitä. Okay. Mä oon ihan samaa porukkaahan kuin minäkin. Että nykyään hän on tunnut sitten Keskikorven Mikat ja noita perhefarmarilla niin kuin sutimahan tuossa pitkin kyliä, niin se on niin kuin ihan eri juttu. En mä näe niin kuin sitä kilpa-autona yhtään, mutta se on sitä niin kuin seuraavaa saapumiserää, mikä tuo näitä neliovisia ja näitä perheautoja niin kuin tähän kilpa-autoiluun. Mutta mä oon niin kapeakatseinen kanssa, että mun on pakko yhtyä siihen, mitä mä ymmärrän Juhaa niin kuin ihan täysin Juhana tässä. Mutta tämä on Bemarillekin V8. Joo, ois vaihtoehtoja kyllä sielläkin. Ja tälleen merkkiuskollisena ihmisenä, niin onhan se ollut mullekin, niin kuin, kyllä tässä on joutunut vähän itsensä kanssa tehdä töitä, että mitä mä oon nyt tekemässä. Miksi se on sitten Bemarin V8? No, mä halusin sellaisen, mistä jollain on kokemusta, ja nyt kun Antti on se, joka sen rakentaa ja sinne laittaa, ja se on tehnyt itselleen samanlaisen, niin se on niin kuin yksi iso syy, se oli helposti saatavilla. Sitten kun asia on vähän perehtynyt, niin vaikuttaa siltä, että se on kaikista luotettavin ja kestävin ja edullisin vaihtoehto. Osia saa tosi helposti, niitä on valmistettu ihan älyttömästi. Ja, tosi hyviä perusteluja. Bemarin V8 on ihan hyviä moottoria, mutta itse vähän mielellään, että Bemari on enemmän kuussylinterisiä ja osaa tehdä paremmin. Näin samaa mieltä tälleen. Miksi mulle sitten niin kuin kaupataan koko ajan S-moottoria, jos kerran V8 on näin helppoja? Mä
mä oon edelleen automies. Joo. Siis kyllä, joo. Mä luulen, että jos se vaan sopii sun ajotyylille, niin pidä se. Se on okay. Kyllä mä sanoisin, että se on kovempi juttu. Kutonen. Joo. Arvostan korkeammalle kuitenkin. Okei. Siinä on oma fiilis. Se on eri juttu vähän. Siinä on niin kuin. Joku voisi sanoa vain yhden sanan, ja se on ääni. Joo. On näin. Oh. Se on niin kuin, siinä on niin kuin, se kuittaa sitä sitten aika paljon jo pitkälle. Mä uskon, että Juhakin on esimerkiksi äänimiehiä vähän niin kuin tuossa. Joo, se soitto pitää olla. Joo, siitähän tässä on, että hän siis oksennus tulee. Joo, kyllä. Ja vähän ehkä joo, kyllä näin. Ja sitten mennään sellaiseen kuin nuottikorva. Okei. Että Juhakin on ajanut tosi kauan, ja säkin oot myös ajanut, niin se nuottikorva pitää muuttaa uudestansa, kun sä ajatkin V-kasilla. Niin se vetoalue ja kaikki on eri kohdassa. Tiedätkö, kun säkin oot ajanut golfilaasilla ja TC-llä, niin sä kuuntelet sitä moottoria, että koska se nuotti on oikeassa kohdassa, niin sitä ajetaan niin kuin korvalla. Joo. Mä en tiedä, miten paljon se menee jokkiksessa, mutta menee. Niin, just näin. Ja tässä kun sä kiihdytät koko aika ja otat vauhtia pois driftingissä, niin sä kuuntelet, että koska sulla on niin kuin, moottori soi oikeaa kohtaa ja haet sillä niin kuin sitä, niin se on sama asia, jos vaikka ajas nyt niin kuin, mitä, ajat vaikka simulaattoria, mä väännän sun äänet pois päältä. Joo. Tuloko siis, mitä? Mulla on niissä laseissa, kun niissä on ne jutut, niin se toinen ei toimi koko ajan. Et se menee välillä mykäksi, mä kuulen silti toisesta, mutta ei tule mitään heti. Mun pitää heti sitä täppää. Että kyllä. Siis se on jännä, miten niin kuin nyt, kun ei ole sitä perstuntumaa, niin sitten sen korvaa jollain muulla. Sä kanavoit sen kuulo, näkö ja kaikista muista luo vahvempia aistia. Mennäänkö hetken päästä vasta simulaattoriin? Joo. Mennään hetken päästä vasta, joo. Krisselle vielä sellainen pieni tarkentava kysymys, että onko ajanut V8 ennen? No siis sillä Järvenantin E36, missä on LS2. Aivan. Eli se paljon niin kun helpottaa sitä päätöstä vaihtaa tuollaisen. Se, joo, siis se päätös oli tässä nyt kypsytellyt ehkä pari vuotta. Ja se alkoi vähän niin kuin siitä, että jos mä olin spottaamassa Juhalle. Ja tietysti katso, kun kaikki ajaa, oli ne sitten Suomesta tai demekkikuskeita tai ketä vaan. Niin tosi usein, jos oli sellainen tilanne, että se kuski teki jonkun virheen. Ja se tavallaan se auto pelasti sen vähän niin kuin. Ja mä olin sellainen, että miten se pystyi tosta. Niin kuin vielä, että miten toi on niin kuin mahdollista. Ja sitten kun mä aloin katsoa niitä, tai jos jonkun niin kuin ajotyyli tai joku näytti hyvältä, niin sitten kun mä alkoin katsoa, niin suurimmalla osalla niistä oli aina V8. Ja sitten mä olin vähän sillä lailla, että onko mä niin kuin... asiayhteys. Niin, onko tässä nyt jotain. Ja sitten, no toki ihmiset oli alkanut vähän sanoa, että sun ajotyylille voisi sopia V8 paremmin. Mä ajan tosi paljon siinä keskialueella, on aika niin kuin rauhallinen. Se on ihan totta. Tosi totta. Ja sitten kun oot tarpeeksi monta moottoria rikkonut ja rahat on vähissä, niin en mä uskalla ajaa rajoittimella. Ja se S-moottori haluaisi, että ollaan aika siellä, ainakin lähellä sitä rajoitinta. Kyllä haluaa, joo. Ehdottomasti. Ja mä haluaisin olla siinä turvallisella keskialueella kivasti vähän lipsutella menemään, niin joo, niin sitten mä aloin vähän miettiä, että okei, että ehkä se voisi olla näin, mutta koska mä halusin olla merkkiuskollinen ja mulle se ääni oli myös tärkeä asia ja mä en niin kuin, iso juttu oli myös se, että siihen E36 ja M3, se mun korihan on aito M3 kori, millä nyt sinänsä ei ole mitään merkitystä, mutta mun niin kuin henkiselle puolelle sillä on merkitystä, niin se moottori alun perin kuuluu siihen koriin. Niin sitten se, että mä niin kuin persraiskaan sen heittämällä sen S-moottorin pois ja laitan V8. Kylmän väreet meni niin kuin tässä kohtaa, se verran pevarin mies mä oon, että Joo, mutta täytyy vähän kerralla itseä. Joo. Niin mä oon joutunut niinku vähän taistella tämän asian kanssa, mutta sitten viime kesän me oltiin Pesämäellä ajaa ja Järven Antti oli sillä sen omalla autolla ja sitten sillä oli vielä yhdet renkaat jäljellä, kun mä olin ajanut kaikki omani, niin sitten se oli mulle, että mene kokeilemaan. Ja siis enhän mä yltänyt polkimille enkä rattiin, mä ajoin sillä niinku tällä lailla. En mä edes nähnyt sieltä mitään, siis se oli ihan jäätävää, mutta se meni niinku... Se meni just sinne, mihin mä halusin ja sillä lailla, kun mä halusin ja just niin kuin mä ajattelin. Se oli heti niin kuin näin helppoa. Sitten mä olin sellainen, että okei, että nyt mä en enää keksi mitään syytä. Mikset? Ja sitten kun Antti vielä sanoi, että joo ei mitään, että hän niin kuin kasaa sulle se moottori ja laitaan se sinne, että ei tässä ole mitään ongelmaa. Niin ei niin kuin, ainut olisi vain enää, että mä olisin halunnut pitää sen S-moottorin. Niin kuin, siltä varalta, että mun mieli muuttuisi tai niin kuin, että jos mä joskus, vaikka en aja enää kilpailla, haluan laittaa sen takaisin. Mutta... Näin köyhänä ihmisenä, niin mun piti ensin myydä se, että pystyi alkaa rakentaa tuota. Ja kun Juha tuosta äsken hengästyi, että, että laitetaan nyt LS tuollaisen Pemariin, että kun se on vielä ollut se S-moottori orkiksena siellä, niin itse taas
katson kumminkin tätä asiaa niin eri lailla, niin lähinnä pidän sitä moottoria niin kuin työkaluna, niin jos sä oot ennen ruuvannut jollain X-merkillä ja nyt sä siirryt johonkin X-merkkiin, niin jos se auttaa sua siinä sun määränpäässä, mihinkä sä oot menossa, niin onko se nyt niin iso juttu, mikä se työkalu on? Ja minä sanon tähän väliin kyllä, että vaikka mä sitä hengästyn, niin kuuluu vain niin kuin mun niin kuin, mentaliteetti. Niin, ymmärtää kyllä että, niin, että miksi mä hengästyn, mutta mä sanon, että totta kai sä laitat sinne sen V8 ja unohdat, että sillä ei ole mitään merkitystä, oli sitten M3 tai minkä koppa tahansa ja olkoon alkuperäinen matching numberi moottori ja siinä näin, niin ei muuta, luiskahan. Se, ja niin. Teet sitä asiaa, koska se, on sun, se koko auto on sun työkalu, millä sä meet eteenpäin, ja se on se, millä sä hoidat sen ajosuorituksen, niin mitä parhaimmaksi sä näet, se et se just sellaiseksi, kun sä itse haluat. Mm. Ja unohdat sen, että oli ihan sama mikä näin. Jep, ja sitten kuitenkin itsellähän mä niinku, sitä teen, ja itteni takia haluan ajaa, että ei, se, ei siinä niinku, ehkä sitten vielä viimeiset niitit oli se, kun Ojatalo, keneltä mä oon sen korin ostanut, niin laittoi mulle viestin, että älä kuvittelekaan, että laitat siihen koriin V8, että niin sulla tuli, että totta, että katoppa, katoppa, katoppa kun mä laitan. Terveiset Ojatalolle, raiskaamme sen. Laitoit Ojatalo, että laitan ke ja pistän ke. Joo, mutta se oli mun mielestä jännä, miten monella oli mielipide niin kuin siihen, että mitä mä teen mun autolla. Joo. Niin se kanssa alkoi vähän ehkä niin kuin ärsyttää, että nyt mä ainakin laitan. Oikea meininki. Mennäänkö tästä tällaiseen juttuun, mikä tästä tuli mieleen. Me eilen, Krissi, soiteltiin ja sä kerroit, että sä oot ollut koko päivän pihalla. Että on ollut 10 astetta pakkasta, sä oot ollut 15 astetta pakkasta. Se rupeaa olemaan jo tietyn vaatteen keli. Mitä? Kysytään nyt näin, että mitä sulla oli eilen päällä? No siis mä oon aika kova kerrospukeutuja. Muahan palelee yleensä suurin piirtein aina. Se oli yksi syy, miksi mä tykkäsin sit Pesämäen kisasta, koska mua ei palellu siellä. Oli sopiva lämpötila. Okay. Joo. Mut mulla oli niinku sellainen Merinovilla aluskerrasto, sitten oli niinku tällaiset lämpötrikoot, sitten oli yhdet toppahousut, sitten oli niiden päällä toiset toppahousut. Sitten mulla oli muutama villapaita, pari fleece-takkia, ja sitten kaiken tämän päällä pilkkihaalari. Mitä? Joo. Oikein tosi. Ja 2 pipoa, sitä mä suosittelen. Siis 2 pipoa? 2 pipoa välkkä, joo. Aika raaka. Siis se oli täys varustus. Joo. Joo. Varpaat jääty silti, joo, ja kädet ja naama. Tietty. Mutta siis sä hoidat kyllä pukeutumisen kondikseen. Niin kuin, että ei ton paremmin voi pukeutua ei, enää. Että ei. Vähän niin kuin kaikille terveisiä tästä, jotka niin täytyy sanoa, että mallia tosta. Että oliko se sellainen varustus, että sä sillä varustuksella pystyisit olla 8-9 vuonna katsomassa jokkiskisoissa, kun Sami Autio vetää luukku auki? Todennäköisesti. Kyllä. Arvostaa. On täytyy sitä, joka katta vetää lippaan. Aika siisti homma kyllä. Joo. Ja rohkeasti vain nyt sitten pilkkihaalari ja muitakin päälle. Että, joo, suosittelen. Joo, suosittelen. Nythän mulla on tällainen, niin kuin jotkut sanoivat, makuupussi. Totta. Joo. On kyllä hyvä. On kyllä hyvä. Katsotaanpa seuraavaa kyssäriä, mitä mulla oli tässä. Aika paljon nyt sivutaan kanssa mitä sä äsken kerroit, että pitää kuunnella sitä autoa ja tehdä niitä valintoja niin kuin sen oman ajotavan mukaan, mutta mitä olisi muuta sellaisia neuvoja, ketä sä tai mitä sä antaisit sellaiselle, joka haaveilee niin kun yleisesti autourheiluharrastuksen aloittamista tai sitten driftingin? Niin kuin sen aloittamiseen? Aloittamiseen, joo. No, heti täysiä. Joo. Ei mitään niin kuin himmailua, niin kuin sullekin. Täysiä. Osta se auto ja osta se auto, joo. Selvä. Joo, selvä. Puhelin käteen. Joo, moro. Heti. Pistä paketti. Ei vaan siis, että ei, just et ei kuuntele mitään niinku negatiivista puhetta. Tai niinku sillä lailla, että vaikka joku voi väittää puhuvansa järkeä sulle, niin älä kuuntele. Joo. Se on mun niinku vinkki. Ja sitten, että ehkä niinku usko itteensä siihen, että jos sä haluat jotain, niin rupeat vaan tekemään, kyllä sä löydät keinon. Et mä oon niinku todella nollasta ja pohjalta kyllä aloittanut aikanaan, että kun mulle tulee paljon viestejä, että joo, mä haluaisin mutku tätä. Mutta se on vaan ehkä sit siitä, että jos sä haluat sitä tarpeeksi, niin sä löydät kyllä niinku keinon.
Ja sä oot löytänyt ne keinot. Ja sä, voit niinku kyllä itseäsi taputtaa selkähän siitä, että sä oot, niinku, sä oot tässä nyt podcastissa meille kertomassa sun taivalta. Se on kyllä tosi hieno juttu. Ja varmaan niinku, moni sellainen, joka lähtee, niinku, lähtee sua nyt seuraamaan ja että joo, että sä teet nyt tubea ja tätä ja sä kerrot niinku näitä asioita, niin varmasti tosi monella tulee se, että onpas nyt Krisse niinku päässyt helposti tähän pisteeseen, niinku, missä sä oot nytte. Mutta mitä siellä sen takana on, että sä pystyt niinku ajaa sillä tapaa, mitenkä sä nyt niinku ajat, niin kuinka paljon sitä työtä ollaan tehty niinku ennen sitä, kuinka paljon siellä ratsutallilla ollaan niinku oikeasti oltu ja kuinka tota niin, niin ollaan kyselty, että pääsenkö tänne autokouluun nyt duuniin ja kuinka paljon siinä on sitä, että sä oot soittanut, että tota niin, niin moro, että yhteistyökuviota ja paljonko sitä verkostoa ollaan luotu niin kuin eri niin kuin suuntaan, niin tosi paljon niin kuin väällä on sitä, että ne ei ymmärrä sitä. YouTube näyttää niin kuin jäävuoren huippua. Mm. Joo, todellakin. Ja jos miettii, että silloin kun mä rakensin tai mulle rakennettiin sitä tokaa suoraria, millä mä sitä ajoin aika pitkään, niin mä tein 4 työtä, niin kuin joka päivä 4 työtä. Mä menin aamulla 4 aikaa yleensä yhdelle kuntosalille siivoamaan. Sitten mä menin sieltä yhdelle hevostallille, sitten menin sieltä yhteen lounasravintolaan, ja kun mä lähdin sieltä, niin mä menin puhelinmyyntiin. Ja mä tein niin toisen kerran kylmän väreet tässä kohtaa. Niin että mä niin kuin paahdoin vaan. Siis eihän mulla ole kavereita. Että niin kuin, en mä vietä aikaa niin kuin missään muualla. Et sä Pauli voi enää kysyä, että mistä se raha siihen riftingiautoon hommaan? Kyllä sä keksit. Nyt täytyy kyllä vähän hiljaiseksi vetää, että et sä voi enää niin kuin paljon perustella, että mitä me tehdään. Mutta siis onko, eihän tota ole edes missään, ethän sä ole missään mun mielestä, onko sä kertonut ikinä tota missään? Että kuinka oikeesti sä oot lähtenyt 4 siivoamaan ja illalla ollut niin kuin puhelinmyynnissä. Ei mitään. Ja mä en mitään muuta inhoa niin paljon kuin puhu puhelimessa. Joo. Mutta mä halusin riftingiauto. Joo. Joo. Että kyllä sullekin varmaan, niin kuin, kun joku soittaa tai laittaa sulle viesti, että vitsi, mutta kun. Joo, niin se vähän, niin kuin, se pikkusen ärsyttää. Tekisi mieli vastaa sillä, että no sit sä et halua tarpeeksi. Joo. Just näin. Niin se vain on, joo, totta. Niin tekisi mieli toki vastata toki niin, että varmaan vastaa, mutta en, niin kuin, en, näin en, se on. En, tietenkään. Mut siis, ja kyllä mä nyt ymmärrän, että totta kai niin kuin se, että mä oon yrittäjä ja ne työt, mitä mä teen, niin mä pystyn niin kuin, että jos mä nyt tarvitsen, esimerkiksi kun mä halusin sen Samsonaksen, niin sitten mä vaan tein vähän pidempää päivää ja hommasin ne rahat ja just sain sen Samsonaksen. Mutta jos sulla on niinku työ, missä sä oot 8-4 ja sitten sulla on kämppä, mihin menee suurin osa sun palkasta niinku maksaa se vuokra, niin okei, mä ymmärrän, että se on vaikeaa, mutta sitten ehkä kannattaa kouluttautua vaikka vielä lisäksi johonkin toiseen ammattiin, missä pystyt tehdä lisätienesti, asuu vähän halvemmin jossain. Esimerkiksi tällaisessa hallissahan voi myös asua, mitä mä oon myös tehnyt. Että niinku, keinoja on. On todella. Ja tässä kun sä sanoit, että on Samsonaksen hyvä, meillä on justiin yksi kerta sitä puhetta, että sitten on oikeasti niin kuin tosi syvällä riftingissä, että sä ostat siihen oikeasti niin kuin 5-vaihteinen sampan askin, mikä maksaa 20 000, että sä saat sen, pääset H-kaavio liikkeestä pois, että se on niin kuin edestakainen, niin tästä liikkeestä maksetahan niin kuin sen verran. Juh. Ja se on sun mielestä ihan fine. Eiks vain? Niin kuin, että se on yksi parhaista asioista, mitä mä oon ikinä mun elämässä ostanut. Tervetuloa siis riftingiin. se muutti mun elämän Samsonas. Näin. Tämä on kova setti. Tämä on oikeasti kova setti. Joo. Mutta yks asia, mitä moni ei, niinku, tämä saattaa kuulostaa tosi oudolta, ja mä en, niinku, en siis, muahan koulukin just aika paljon niinku, silloin nuorempana, ja mä oon siitä nykyään tosi kiitollinen, koska sit kun mulla ei ollut sitä kaveriporukkaa ja mä en voinut mennä niin kuin muut kaverit meni ja tavallaan niin kuin vaan olla siinä mukana, niin sittenhän mun oli helppo lähteä tekemään ihan mitä vaan, koska mä olin jo ulkopuolinen, niin ei tarvinnut enää välittää niin kuin mistään mitään. Ja sit kun siihen tavallaan tottu, niin sit mä huomaan, että nykyäänkin niin kuin en mä vietä aikaa jonkun kavereiden kanssa ja teen niin kuin ne tekee, vaan mä teen just niin kuin itse haluan. Että mä oon kiitollinen siitä, että olisiko mä oon tämä niin kuin, olisiko tässä niin kuin sellainen helpottava neuvo myös sellaiselle, jota myös on koulukiusattu, että tässä on niin kuin, sä oot kanavoinut tonkin niin kuin, tavallaansa niin kuin, huonon asian kääntänyt hyväksi.
ja käyttänyt sitä niin kuin työkaluna sitten niin kuin tulevaisuudessa. Joo, siis se kiusaaminenhan on niin kuin ihan kauheata siinä hetkessä, mutta siitä voi poikia jotain niin kuin hyvää. Ja sitten oppii pärjään yksin. Mm. Ei välttämättä aina sitä tavoitetilaa, mutta niin kuin, että jos sen kääntää voimavaraksi. Vitsi, mä niin kanssa vähän ehkä liian hyvin niin kuin tiedän niin kuin tuo homma. Koska itse mä oon kumminkin alahärmästä. Mun niin kuin mielenkiinnon, tää on oikeastaan aika kova niin kuin hitsi mulle, koska mä oon niin elänyt tuon, että mä oon ollut alahärmästä. Kaikilla muilla on niin kuin ollut mopot ja systeemit ja tällaiset. Ja mä oon asunut kumminkin niin kuin sivukylällä. Ja mulla on ollut ainut juttu, mikä mulla on ollut niin kuin tietokone, ja mä oon kiinnostunut niin kuin skeittauksesta silloin. Ja mua kanssa kiusattiin niin kuin siis tosi paljon. Niin kuin silloin, kun mä... Sen takia. Niin, niin senkin takia. Niin. Mutta ei sen tarvi, se riittää vaikka, että sä asut siellä sivukylällä, niin sua voidaan kiusaa sen takia. Ei se... Ja mä siirryin niin kuin Voltin koulusta niin kuin yläasteelle, ja siellä tuli taas sitten niin kuin ihan eri tota niin, porukka, ja se, ja ne katsoi, että no joo, että Pauli pääsi yläasteelle, niin mä ajattelin, että vitsi, tää on siisti juttu, että nyt on vihdoinkin asfalttia koulun pihalla, että mä voin ottaa skeittilaudan niin kuin kouluun mukaan. Mm. Niin kyllähän niin kuin se oli jo se syy, kun mä olin niin erilainen ja skeittasin, että mua sai niin kuin pätkiä turpahan niin kuin suunnilleen välitunnilla, aina kun mä tulin sen skeittilaudan kanssa vastaan ja pillifarkut ja tota niin Mikmäkin flanellipaita ja käppi väärinpäin, niin, niin kuin niin erilainen kuin muut tykkäs niistä mopoista silloin. Joo. Niin mä kans niin kuin ajattelen ton justiin samalla lailla, että mulla oli niin kuin ihan sama, se antoi mulle niin kuin niin paljon sitä tilaa, että ihan sama niin kuin mihin mä ryhdyn, että tää kumminkin on se tilanne, että mulle tulee paskaa sitä niskaan, niin se on ihan sama mitä mä teen. Jep. Ja mä kans niinku ajattelin, että no joo, että mä rupeen nyt niinku tää sormiskeittaus hommaan niinku ok. Ja taas sitten vaikka se niinku on tommonen niinku vähän hassu niinku juttu, niin mä kumminkin päädyin siihen, että mä olin Suomen mestaruuskisoissa lopuksi tuomarina. Niin kuin, että mä en päässyt itse voittaa sormiskeittauksen Suomen mestaruutta, mutta mä voitin niin monta kilpailua, videokilpailua netissä, että Topportti otti muhun 13V yhteyttä, että tuuppa tuomariksi. Että niin. Se on ihan turha osallistua tähän kilpailuun. Niin kuin piti, niin kuin, että sä oot jo valmis niin kuin tuomari, että niin, sä oot niin hyvä siinä, niin, että turhaa kyllä. Osallistut. Joo, joo. Että kyllä mä kans niin kuin arvioin, että sitä, siitä kun niin kuin kiusattiin silloin, niin se toi mulle niin paljon sitä rohkeutta, että mä jossain vaiheessa otin kameran esiin ja rupesin kuvaamaan sitä, mitä mä tota, niin kuin duunailin niiden skeittaushommien ja niin kuin niiden kanssa. Ja lopuksi se päädyin siihen, että isä oli jossain vaiheessa tosiaan niin, että no joo, että eikö tuo Kloppi nyt voisi vähän jotakin tehdä muuta kuin noita videohommia tuolla yläkämpässä. Ja osti mulle peltoauto. Ja siitä siis lähti mun kaikki moottoriurheiluhomma. Niin toi on niin kuin varmasti sellainen tarttumapinta, mitä sä tuossa äsken kerroit, että siitä kun sua kiusattiin, niin sä käännit sen niin isoksi rohkeudeksi, että tota, sä pystyt hyödyntämään sitä niin kuin sun nykyisessä arjessa tosi paljon. Mm. Joo, siis en mä toivo, että kukaan joutuu mennä samaan reittiin. Ei toinen. No ei tietenkään. Mutta niin kuin, että ei anna sit semmoista asioiden kuitenkaan estää. Niin. Ihmiset kulkee kyllä tuota reittiä. Ei voi mitään sitä koulukiusaamista on ja kiusaamista. On. Ei ole pelkästään koulukiusaamista, vaan ylipäätänsä kaikkea kiusaamista. Niin ja siis kyllä mä ainakin niinku pelottaa lasten puolesta kaikki toi some ja muu, mitä on. Niinku. Totta. Ihan sitä mäkin niinku, kun on paljon niinku snapis tulee kaveripyyntöjä, mä yleensä hyväksyn kaikkia. Se on tosi nuortakin jengiä. Niin mä niinku mietin sitä, että niinku, nuoret arvostelee toistensa niinku ulkonäköä niinku siellä. Niinku että joo, että laita UN, niin arvostelet, miltä sä näytät. Sitten joku laittaa, että no joo, että tää on 7 ja tää on 10. Ihan hirveetä oikeesti. Kuinka raadollista siis se on. Siis mitä tekö on? Joo. Ei oo tommosta. On. Ja sit varsinkin niinku tytöille. Ja sit kun on kaikki filterit ja muut. Ja niinku, eihän, mä toivoisin, että ne nuoret tytöt tietäis, kuinka paljon niinku, että ei mikään siitä ole aitoa, ja sitten ne yrittää näyttää siltä, ja sitten niitä just arvostellaan niin kuin jollain numeroilla, kun ne on tyyli ala-asteella. Niin... Kyllä. Mun mielestä koko koulumaailma on tosi raadollinen, koska sielläkin arvostellaan siis numeroilla. Jep. Mä oon ollut aina se vitosen mut kaveri. Driftingiskin arvostellaan numeroilla. Se on taas eri asia. Mä oon ollut tuomarinakin. Se on taas ihan eri asia. Mutta siis sillä lailla, että joo, mulle enemmänkin... Mä pystyn tuohon kouluhommahan mennä niin, mutta mulla on ollut niin päin, että mua ei ole kukaan kiusannut koulussa ikinä. Mä en pysty tähän samaistumaan. Miettikää, että mua on kiusannut opettajat koulussa. Mm.
Että se on ollut mulla niin, kuin niin päin, että mä oon ollut niin kuin niiden niin kuin silmätikku ja ne on hakenut, se poliisi, opettaja on niin kuin soittanut poliisit mun perään, kun mä oon tullut tiedätkö, viritetyllä mopolla kouluun. Mitä? Kuka tekee niin? Miten reilua se on? Mä oon tullut niin kuin opiskelemaan tunnille. Kriminaali. Niin, niin muka. Tai sitten vain, että aina kiire, niin vähän virittänyt sen takia. Mutta niin kuin tiedätkö, että... Sä et halunnut olla myöhässä koulusta, niin sä viritit niin, mopoa. Se on huono perustelu siihen tosiaan, mutta moni sen kuitenkin sen oman päätöksen tehnyt. Niin, enkä mä nyt, niin kuin mä oon tullut koulun pihaan, ajanut mopon siihen, niin mä saan olla siinä rauhassa, että opettaja tietää, siellä oli siis muidenkin mopot viritettyjä. Miksi niin. Niiden perään soittu poliisia? Niin. Arvaa, miten musta tuntuu niin kuin siinä kohtaa, että mä tuun luokkaan, niin mä oon se silmätikku, että vaikka siellä olisi niin kuin joku Esko tota niin... Kanervala on ollut siinä näin, ja joo, että moro, että silläkin on, mä sanoin, että hei, onhan silläkin mirri kiinni PVs. Miksi et soita sille? Vähän isompi kaasarikin, että saa ajaa kato 24:lla. Mulla on parikymppinen mikuni vain, että moro. Niin ei muuta, joo, että joo, tässä on tällainen, Koskinen, minä perään poliisista. Lähde pois koulusta, totta kai pakohon niitä poliisia, mä nyt siihen jää äppäilemään, kun toinen soittaa poliisia, niin taputin opettaja olkapäälle, että hyvä, hyvä tempo, että katsotaan myöhemmin, että soitellaan vähän eri bändissä. Mien mopon kotio. Tuun 10 kilometriä polkupyörällä takaisin kouluun. Ja opettaja arvostaa, että miksi sä pakoon lähdit? Että, joo. Että jäänkö mä tänne? Olisiko niitä poliisilta kivaa mulle sanottava, että mitä? Niin on niinku tällainen eri asia. Mieti siinä. Se ei ole ollutkaan ne toiset, niinku, tiedätkö, mä oon ehkä enemmänkin koulukiusattuja näitä, niin mä oon ollut vähän sellainen ihminen, että mä oon aina niin kuin kattonut vähän kaikkien perähän. Ja yrittänyt, niin kuin, että ollaan niin kuin enemmän, niin kuin, ei mitään niin kuin sotaa, että enemmän niin kuin rakkautta tyylinen ja sosiaalinen. Ja hakenut, niin kuin, mä oon yhdistänyt aika paljon niin kuin yläasteella jo sellaista porukkaa, että toinen on tullut erikoisryhmästä ja toinen on ollut kympin oppilas. Mä oon tehty niistä porukkaa, mihin on niin kuin erinäisiä ihmisiä tavattu. Ja mä oon niin kuin yhdistänyt porukkaa. Niin kuin, se on mahtavaa. Niin. Ehkä vielä nykypäivänäkin saatan vähän yhdistää jonkun verran niin, porukkaa. Tässä on niinku... Niin, kyllä. Että mä haen aina, niinku, mä ollut se luonne on ollut sellainen, että jos jotakin kiusataan, mä käyn hakemaan se, joka kiusataan, niin otan, että susta löytyy varmasti jotakin muutakin kuin vain se, että sua kiusataan. Otan sen siitä, ja kun mua ei ole todellakaan kukaan kiusannut siellä, mä menen sen kanssa siellä. Sanoit, että tää on huippuäijä. Joo. Tiedätkö? Kova. Että yrittänyt sitä kautta. Ja sitten siitä hyvästä vielä, että mä oon niinku kaivannut sitä, niin opettajat on siis sorsinut niinku mua. Että se on niinku älytöntä. Vähän niinku pistänyt niinku hiljaiseksi siinä. Mutta semmoinen niinku, tavallaan sitä vanhemmat, niin se haaste on ollut niin suuri. Se on ollut tosi haastavaa, hän on niinku kilpailla niinku samanikäisiä vastaan. Mutta mieti, kun mä joudun niinku yläasteikäisenä murrosiäs kamppailla niinku ittenäni niitä opettajia vastaan, jotka on niinku 40-50, niin se sparraa, mutta sellaista paikkaa ei olisi, mistä ei niinku edes selviäisi niinku tavallaan. Se koulu, koko aika koulii siihen, että ne, on niinku, ne vastustajat on ollut tosi kovia niiden niinku tietotaidolla. Ja silti yrittänyt änkätä niinku omaa ääntä sitä esille ja tuoda ja jotenkin oikeudenmukaisuutta. Et se on niinku, myös tuokin on niinku ollut sillä eri asia, että näin. Toi on kyllä hieno näkökulma kyllä tohon asiaan. Ja tota, on se niinku muutenkin toi yläasteella, niin minkälainen yläaste Krissellä on ollut? Onko se ollut hyvä koulus? En. Missä päin Helsinkiä sä oot käynyt koulua? No itse asiassa silloin, kun mä oon ollut yläasteella, me ollaan asuttu Vantaalla. Okei, okay, joo. Lähellä Tikkurilaa. Joo, Tikkurila joo lähellä. Joo. Joo. Mut se on aika varmasti erilainen se sun yläaste, mitä me ollaan esimerkiksi Juhan kanssa käynyt. Juhan käynyt yläasteen Kauhajoella, mun käynyt yläasteen Alahärmässä. No joo, varmasti tosi paljon isompi niin kuin se koulu, missä mä oon ollut, mutta me muutettiin. Mä oon ollut ala-asteen aika 4 eri koulus, niin sehän oli tietysti, että kun sä tuut aina uutena, niin sitten helposti aletaan niin kuin kiusata. Joo, tuo on se kaava kyllä. Niin, joo. Ja sitten kun sä meet niin kuin kiusattuna, sinne yläasteelle, niin sittenhän se helposti jatkuu niinku sitä samaa. Se ei katkee siinä kohtaa sitten. Ei, jos niinku, tai no meilläkin oli niin, että aika paljon niinku se oli se sama porukka niinku siirtyi sit sinne. Mut joo, en ole ollut hyvä koulus. Jotenkin ei, niinku, ei välttämättä kiinnostanut kauheasti se. Niin. Et sitten jonkin verran kyllä lintsasin ja olin tallilla. Sama. Hevoset ei kiusaa, eikä drifting-autot periaatteessa vähän, mutta ei ne kauheasti. Sopivasti, joo. Niin. Okay.
Mitenkä sä silloin ajattelit, lähdetäänpä ihan siitä, että mikä silloin, kun sä olit pieni, niin mikä oli sun haaveammatti? Varmaan ratsastuksen opettaja. Oliko se yläasteellakin vielä? Oli joo, mä halusin Ypäjän hevosopistoon. Joo. Yläasteen jälkeen. Mihin sä menit sitten yläasteen jälkeen? Ypäjän hevosopistoon. No, voi vitsi, näin. Sä oot tehnyt sen asiat niin, että on päässyt. Joo, mutta mä menin oppisopimuksella, koska mä halusin niinku saada myös rahaa. Mm. Eli sitten mä olin tallilla töissä ja opiskelin oppisopimuksella ensin hevosenhoitajaksi ja sitten mä oon opiskellut niin kuin ratsuhevosen kouluttajaksi, ratsastuksen ohjaajaksi ja ratsastuksen opettajaksi. Ja mä oon tehnyt ne kaikki niin kuin monimuodolle, että pystyn tehdä töitä yhtä aikaa. Joo. Mm. Päässyt, saanut heti laittaa niin kuin kädet multaan niiden hommien kanssa ja sen tekemisen kautta niin kuin opetellut. Kyllä. Hieno homma. On kyllä. Ja itsellä on kanssa ollut se sama, että mä en ole ollut ikään se, joka istuu siellä koulun penkillä, vaan pitänyt päästä niin kuin tekemään sitä hommaa. Että kyllä sillä lailla itse meni yläasteen jälkeen tosiaan niin kuin autopuolelle ja siellä pääsi ruuvaamaan ja vielä mä en tiedä oikein tietääkö edes Pihlajamäen Tomi kuinka paljon sille pitää vetää kättä lippahan, koska Pihlajamäen Tomi penkittää Lapualla jokkisvehkeitä ja se oli siis meidän niin kuin kakkosluokan opettaja ja harrastaa jokkisautoja, niin kuinka paljon kun oli itse kiinnostunut jokkiksesta silloin ja ruuvas vehkeitä siellä, niin pääsi vähän kaivamaan Volvon kantta ja golfin kantta ja tällaista siellä koulussa, kuinka paljon se niin kuin toisille pienelle Paulille silloin niin kuin intoa katsoa moottoriurheiluhommiakin eteenpäin ja muutenkin lisäsi ehdottomasti koulumotivaatiota. Mm. Tuollaisia opettajia pitäisi olla enemmän. Niinpä. Se on ihan totta. Joo, sit mä oon opiskellut liikenneopettajaksi nyt. Niin kuin. No nyt mä oon 3 vuotta tehnyt sitä. Et sä oot vähän niin kuin koulussa vieläkin. No ei, mä oon siis valmistunut silloin 3 vuotta sitten. Nyt mä oon niinku sen aikaa sitten vaan tehnyt töitä, mutta joo. Sitten mä oon miettinyt, että jos opiskelisi vielä liikenneinsinööriksi. Kova. Joo. Mitä tekee liikenneinsinööri? No se suunnittelee, niinku, mihin tulee liikenneympyrää, tekee liikenne, niinku, suunnittelee sen liikenneympäristön. Liikennejärjestelyjä. Niin, mutta sitten toisaalta mä haluaisin mennä niinku onnettomuustutkintakeskukseen ja niinku, mä haluaisin vähentää varsinkin nuorten liikennekuolemia, että jos pystyisi jotenkin vaikuttamaan niinku semmoisiin asioihin, niin se kiinnostaisi. Mutta pitää nyt ensin vähän ajaa riftinkin. Joo. Joo, jos vähän joutuu ottaa hattua päästä pois. Voidaanko pitää tauko? Pidetään pieni tauko. Juha, totta kai me aina voidaan pitää pieni tauko. Ei mitään, nyt olla lenkillä käyty, kun täällä on aika viileä täällä tallissa. Just Juha kattaa, se on 10 astetta ja me oltiin niin alkeellisia, että me ei ymmärretty laittaa tuota ilmalämpöpumppua täällä niin kuin päälle. Että mutta ollaan hereilläkin. Erittäin hereillä. Hereillä. Täällä ei kyllä nuka. Joo. Mulla tuli mieleen, kun me aluksi puhuttiin siitä innostumisesta, niin tuleeko teille, jos te kuuntelette musiikkia esimerkiksi, niin tuleeko niinku kylmiä väreitä? Onko teillä niinku sellaista? Tulee. Mä voin vastata tähän vaikka ensin. Tulee vaan. Kyllä. Joo, mä kuuntelen yleensä, kun mä kuuntelen musiikkia, niin mä kuuntelen niin kuin paljon sitä sen musiikin sanomaa. Mä oon niin kuin sanojen kuuntelija ja kuuntelen sitä, että millä fiiliksellä sitä musiikkia on niin kuin tehty. Mm. Mä oon niin kuin tosi tartun paljon niin kuin sanoihin ja sanoituksiin ja sitä, mikä se sanoma on siinä. Mä kaivaan sitä siitä rytmiin seasta tietysti niin kuin mukahan aina. Ja pystyn niin kuin elähän niin kuin sillä, että kyllä todellakin saan kylmiä väreitä kyllä musiikista aivan heittämällä. Mulle justiin tulee mieleen se, kun me siinä yhdessä jaksossa puhuttiin Toni Haukasta siitä pelistä. Ja sitten siinä on justiin se yksi kappale, se Superman. Joo. Niin kuinka hyvin se niin kuin sopi silloin siihen, kun me lähdettiin Juhan kanssa niin kuin tekemään sitä. Kun siinä justiin se sanoma on sellainen, että yritetään olla niin kuin oman elämän supermies, että koitetaan tehdä niin kuin se oma paras, mihinkä niin kuin siinä pystyy. Mm. Ja mä kans niin kuin kuuntelen tosi paljon musiikkia sillä lailla, että mikä se sanoma on siinä. Tietenkin nyt kun on paljon niin kuin tehnyt tällaista luovaa videotyötä, niin paljon mä niin kuin maalailen sellaisia mielikuvia niin kuin eri kappaleisiin ja just niin kuin esimerkiksi elektronisiin juttuihin ja niin kuin tällaisiin. Mutta tosi paljon sitten kyllä niin kuin erilaista musiikkia, mistä vaan tulee semmoinen niin kuin fiilis ja taas sitten mulla on niinku YouTubessakin sellainen racing-lista, missä on siis kaikki Avenged Sevenfoldia ja
Battle Beastia ja Rebelliellia ja White Weddingia ja siis tällaisia vanhoja niin kuin kovia Seppola-biisejä, mitä mä kuuntelen tosi paljon sillä viikolla ennen kuin on niin kuin kisat ja mä saan niistä ammennettua sitä, että vitsi, että nyt vedetään vähän eri lailla se kakkonen päälle siellä ekassa kurvissa. Joo, koska siis mä jossain vaiheessa mä saan tosi paljon just musiikista kylmiä väreitä, ihan menee kananlihalle ja itse asiassa välillä tulee niinku kyyneleet silmiin. Ja mä luulin, että kaikille ihmisille niinku tapahtuu niin. Ja sitten mä tämän googlailin ja perehdyin asiaa ja innostuin vähän tästä. Ja sitten selvisi, että ei olekaan, niinku, että tyyliin 80% ihmisistä pystyy niinku kokeen sellaista ja joku olisiko 25% säännöllisesti, niinku, että se toistuu. Mutta mähän saan myös sen saman, niinku, jos mä ajan niinku driftingin autolla. Ja mähän välillä siis alan itkeen, niin kuin mähän saatan alkaa siis itkeen niin kuin onnesta, niin kuin oikeasti itkeen onnesta. Ja välillä kun mä tuun varikolle ja jos se ajaminen on mennyt hyvin ja mä istun vaan siellä autossa visiirikin, niin Juhakin jo tietää, että okei se itkee siellä. Niin kuin, et mä luulen, että se on, kun, sit, kun mä perehdyin tähän asiaan, että miksi näin tapahtuu ja niin kuin sit sulla tulee enemmän dopamiinia, kaikkea endorfiineja, hyvän olon niin kuin hormoneja, niin se myös koukuttaa sut niin, kuin niin lujaa siihen. Niin nyt kun sä alat ajaa, niin mä haluaisin kuulla, että saaks sä sen fiiliksen siitä ajamisesta, koska sittenhän sä tuut jäämään siihen koukkuun about yhtä pahasti kuin minä. Kyllä. Ja mä tiedän, mä oon kumminkin ajanut niinku viime vuonna Jokkista ja Legendsia yhteensä 25 kisaa, ja mä ajattelin, että tää vuosi oli vähän vaimea, kun mä ajoin vain 16 kisaa. Niin, että mä niin vahvasti tiedän ton, ja justiin sillä musiikin kuuntelua sä pystyt niin ruokkia sitä suomaa, ja tota... Mä vähän koitin tehdä niinku näitä kotiläksyjä ja mä kans niinku koen niin tosi vahvasti ton saman jutun, niin mähän kävin katsoa sun Spotifyn niinku kaikki soittolista. Mitä? Että siellä oli ACDCit ja kaikki niinku siellä on Soarerin soittolista. Onko erikseen se? Joo. Niin mä kävin ne katsoa, niin kyllä pystyn niin kans samaistua tohon, että kyllä se niinku musiikki on semmonen osa-alue, mikä mun mielestä niin vahvasti liittyy niinku moottoriurheiluun. Ja mä huomasin Pauli susta sen, koska mehän ollaan tekemässä mun E30 sellaista, niin kun sitä ei ole mitään niin video tehty, näin, niin ollaan tekemässä siitä sellaista, niin sä kattelit siihen jotakin niin kappaleita, niin sä elit sitä fiilistä, millä saa taas se tuotua se, niin se auto niin esille. Ja mä huomasin, että nyt on kaveri hökölä tässä, että se on niin elää vähän niin musiikin kautta siihen, ja toi sen parhaan niin siihen musiikkiin vielä lisäksi. Musiikilla nostaa sitä autoa niin tavallaan, että ihmiset keskittyy. Valtava hyvä nosto, Krissa, ihan tosi. Ehdottomasti. Autourheilusfiilikset, sitä, että ajaminen, mä voisin karehtia tota. Se on niinku tosi siistiä, että pääsee, niin saa sen niinku nuonkovan kiksin siitä. Ja parhaat kokemukset, mitä mulla voi olla, on se, että jos sä ajat niinku, teet oman parhaas, mä voisin niinku kertoa vaikka jotain monta niinku eri tota niinku, että ketä vastaan mä oon ajanut, niinku, kun ajetaan pari ajoa, niin kuin näin. Siitä, että kummatkin tekee parhaansa ja se onnistuu se ajaminen, niin sitten sillä ei ole niin kuin enää väliä, että kumpi voittaa. Ja sä vedät kättä lippahan ja sitten niin kuin joku muu, en voi sanoa, että kaikki, mutta joku muu autourheilukansa ei pääse siihen, kun se on niin erilaista se riftinki, tiedätkö, että sä huomaat, että sä tuuletat toiselle, että kun sä ajoi niin hyvin, sä itse tiput ja se on sulle ihan fine. Sä tulet varikolle. Ja sun varikkohenkilökunta on niinku, vitsi, että tipuut näin, ja sä oot itse, että no ittekö, niin, miten mä verin, ja me vedettiin, että vitsi, vähän oli siisti. Joo, se, yhdessä, niin, se on kyllä. Että vähän meillä oli kivaa, niin kuin näin, sitten ne oli, no me nähtiin kyllä, että vähän, me ruvetaan pakkaan tästä nyt. Mutta että, joo, että mä vähän jään vielä, teikö hypettää tätä, että kun oli niin siisti vetää, että vedetään uudestaansa. Joku niinku hyvin vedetty veto, siihen one more time. Ja tiedät, se pannahan vie vähän enemmän niin kuin kaikki osa-alueet. Ja jos sä siitä häviät, niin sulla on niin hyvä fiilis hävitä siitä, kun sä tiedät, että toinen on ajanut oikeasti paremmin kuin sä. Niin se on aivan älyttömän siistiä. Sitä fiilistä, kun sais vain, niin kuin, tiedätkö? Isolla kauhalla. Nousuhumalaa ja siemensyöksyjä koko ajan. Ei, mutta se oikeasti, sitähän se, kun se menee hyvin, niin se on vähän niin kuin... Niin on. Koska kun mä luin tätä asiaa, niin siinä oli, että tavallaan niin kuin se on sama, minkä sä voit saada just esimerkiksi seksistä. Tai edes hyvä ruoka ei tuota niin kuin hyvää fiilistä kuin se, minkä sä voit saada. Ymmärrän niin ihan näistä. Täysin, joo. Siksi sitä voi sanoa, että parasta housut jalas. Niin, näin. Joo. Ymmärtää sen. Ja no itsellä oli kans niin kuin JMSM-liiga tänä vuonna. Ajoin sellaisessa niin kuin
siinä oli hyviä autoja, mutta kumminkin niin kuin harrastesakki, ettei lähdetty niin kuin, jos päästään seuraavalle päivälle, eli niin kuin semifinaalivaiheeseen, niin ollaan niin kuin pirun tyytyväisiä. Mm. Niin itse toin sen huippuauton, tai niin kuin, jos siihen joukkueeseen verrataan, niin paras. Joo. Ihan paras, niin kuin kärkipäivä. Oli siinä muitakin hyviä autoja, mutta näin. Ja lähti niin kuin hienosti käyntiin justiin se homma, niin mä ajoin niin kuin täydet 6 lähtöä, kun se on joukkuekilpailu, tai ne laitetaan niin kuin yksi sinne, ja joukkuejohtaja aina niin kuin laittaa sinne jonkun ajamaan pisteitä, niin 5 kertaa tosiaan 2. ja kerran 3. Niin kuin, että todella eniten hyvin pisteitä siinä joukkueessa. Niin kuin. Ja itsellä oli justiin niin kuin sen jälkeen se fiilis, että mitä, että jos tämä olisi ollut joku pienempi kisa, niin olisin pystynyt niin kuin voittaa tämän koko niin kuin kisan, mutta edettiin tietenkin liikaa, niin se on eri homma, niin olin kanssa niin kuin, se oli itselle niin kuin henkisesti niin tärkeä kisa, vaikka tiputtiinkin niin kuin, sitten niin kuin lauantaina, niin kyllä se niin kuin, itse ehkä sen näen niin, että kans elän tätä moottoriurheiluhommaa niin pitkänä niin kuin matkana, että miksi mä masentuisin jostakin, että jos mä en ole ihan tehnyt ihan niin kuin täydellistä suoritusta, mutta on itteeni niin kuin tosi tyytyväinen, niin kans ajattelen sitä niin kuin, aina niin pitkänä matkana sitä moottoriurheiluhommaa. Että. Jep. Näin. Mennäänpä eteenpäin. Mennään vain. Tässä aina mennään vähän. Tässä ei ole pakkia tässä podcastissa. Ei toden totta. BMW-töistä. Mm. Kuinka olet päätynyt BMW:lle tekemään sitä, mitä teet siellä ja mitä itse asiassa siellä teet? Johan se vähän siistiä. Se on ihan vitsi, älyttömän siistiä. Olen kattonut niitä vehkeitä, kun sä oot. Oh. Siis se oli 2014. Mä muistan erittäin hyvin. Mä olin Vaasan Hubertuksella tallimestarina, pidin niin kuin iso talli siellä Vaasassa ja mä vein hevosta aitaukseen, mun puhelin soi. Sitten mä katsoin, että joku outo numero, yleensä mä en vastaa, no sitten mä vastasin. Oli hyvä. Joo, se oli hyvä. Siellä oli Jarkko Miettinen, joka oli niin kuin tämä BMW-pääkouluttaja Suomessa ja sitten se oli, että joo, että meillä on tällainen BMW-talviakoulu, että Tuomo Nikkola AKK:sta suositteli sua, että sä voisit olla hyvä ajovalmentaja, että kiinnostaisiko. Ja mä siis ihan aidosti luulin, että se on pilapuhelu, koska niin kuin kuka soittaa mulle, että haluatko tulla ajan BMW:n jäärataa? Niin kuin, en varmaan halua. Ja sitten kun mä tajusin, että okei, tämä ei ole niin kuin tosissaan, ja sitten mä olin ihan, että joo, että niin kuin, joo, haluun. Ja sitten kun se vielä sanoi, että joo, tässä saa palkkaa. Ja niin kuin mä sanoin, vielä sitäkin. Sitä ei tarvitse. Joo, en mä tarvitse. Tämä riittää. Mutta joo, no sitten mä menin ja mä muistan vielä, mä en ollut ajanut niin kuin nelivetosella ikinä mitään jäällä tai sivuluisuus tai mitään. Joo, ja sitten se oli sellainen, että no, tässä on tämä auto ja silloin oli niin kuin M140 ja näitä, millä me ajettiin, niin sanoin, että sulla on nyt päivä aika opetella, että huomenna sun pitää kouluttaa. Tämä on selvä. Selvä. Homma opetellaan. Okay. Mutta kyllä se varmaan, sulla on kumminkin siellä sun takaraivossa niin paljon kaikilla eri vehkeillä ajamista, niin... Joo, mutta olihan se vastaohjaus vahvassa minussa. Joo. Että, niin, joo, totta. Oli niin kuin aluksi kyllä, mä ajattelin silloin ekoina hetkinä, että miten mä voin opettaa jollekin tätä, kun mä en itsekään niin osaa. Mutta sitten kun päivän ajat, ja sitten siinä oli tietysti Arvainio ja sitten Kurkisuon ja Oskar niin kuin istu vuorotelle mun kyydissä ja huusi, että älä vastaohjaa! Ei tulisi mieleenkään. niin. Sitten se lähti sujuun. Ja... Mä voin niin kuvitella, että sä oot ollut siellä. Sä oot kumminkin, kaikki on niin uutta, hienot autot siinä. Ja sitten 2 tällaista, jotka on niinku elänyt niiden kanssa jo kauan. Ja sitten sä tulit, mä tulin tänne kouluttamaan. Joo, oli jännittävää. Ja sitten tietysti, kun on ihan uusia autoja. Mm. Siis niillä on ajettu, kun ne tulee sinne ne autot, niin niissä on 100 kilometriä mittarissa. Ja sitten lähdetään vetämään. Että se on... Mutta joo, nyt mä oon tehnyt sitä siis... Niin, pian 10 vuotta. Niin kauan. Voi vitsi. Joo. Sä oot sitten vähän Bemarilla ajellut. Mä oon niin. vähän ajanut joo niillä. Joo. Mm. Minkä monen auto on BMW? Oh, mahtava. Mutta se oli tietysti, niin kuin mä olin jo niin hullaantunut siihen merkkiin, että kenenkään ei tarvinnut niin kuin sanoa mulle, että miten niistä autoista puhutaan tai tiedäks, niin kuin mitä. Mähän olin niin innoissani niin kuin kaikesta. Ja sitten jossain vaiheessa... Oliko se aivan pesusienenä? Joo, todellakin. joo, olin. Ja sitten BMW halusi lähettää mut, niin kuin, kun niillä on sertifikaatteja,
niin kuin ajovalmentajille, joo, niin lähettää mut Saksaan niin kuin tämmöiseen sertifikaattikoulutukseen, joo, että musta on niin kuin virallinen BMW-ajovalmentaja. 2 viikkoa siellä, aamusta iltaan pelkkää BMW:tä. Et puolet päivästä yleensä ajettiin ja puolet päivästä presentaatioita. Oli ehkä elämäni kovin 2 viikkoa kyllä, että et kaikki muut on miehiä, meitä oli jo 25 siellä. Sitten sun pitää joka päivä vetää presentaatio englanniksi sille ryhmälle. No niin. Kertoo ajamisen fysiikasta ja blää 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 asioista, mistä niinku ei ehkä itse ihan ymmärrä. Mm. Ja joo, oli kova koulu. Ja sitten kun se ei riitä, että sä vedät sen sellainen suomalaiseen tyyliin, että sä kerrot ne asiat, vaan sun pitää olla viihdyttävä ja sun pitää saada yleisö osallistumaan ja niinku kaikkea. Niin joo, se oli silloin vähän jännitti välillä. Mutta ajatella, minkälainen niin kun koulu toi on. Siis mun mielestä se on aina, että sut heitetään niin kun tuossa on allas, täällä päässä on 20 senttiä polven korkuusta vettä, tuolla on 6,5 metriä. Sitten sut heitetään tuolta niin kun altaan toisesta päästä, niin kuin heitetään tuolla 7 metriä. Yep. Ja sä upot sinne pohjaan ja selviydyppä sieltä. Niin kyllä toi on mun mielestä niin kun niin kasvattava koulu, että sut laitetaan noin syvään päähän jossain tuollaisessa. Siis todella, todella. Ja sitten niinku, tietysti meidän piti vetää niitä ajoharjoituksia ja itse ajaa niitä. Se ajamisen piti olla niinku tietyllä tasolla, että sä voit saada sen sertifikaatin. Ja sitten lopuksi 2 viikon jälkeen oli niinku kokeet, missä meidän piti ajaa ja tehdä ne presentaatiot ja vetää ajoharjoitukset. Ja piti olla tietyllä tasolla niinku merkkitietämys ja bränditietämys ja kaikki. Ja miten sun pitää käyttäytyä ja olla. Ja niinku, mutta joo, sitten kun oli se ajokoepäivä ja meillä oli niitä eri harjoituksia, mitkä piti tehdä ja niistä piti kerätä tietty määrä pisteitä, että sä voit saada sen sertifikaatin. No se, mikä oli muille vaikeaa ja mulle äärimmäisen helppoa, niin piti tulla sellaiseen luistoympyrään ja ajaa, oliko se nyt 4 kierrosta sivuluisuus ja mennä pois ja tulla uudestaan ja taas ajaa 4 kierrosta sivuluisuus. Ja mä olin sellainen, että okei, no tää on niinku helppoa. Joo. Mutta sitten muut tehtävät niinku siinä kanssa päämeinas pettää, että jännitti niin paljon. Niin kun, ja sitten kun sä haluut sitä niin paljon, että mä haluun sen sertifikaatin. Mä olin, niin kun, no meitä on nyt 4 Suomessa ja mä oon ainut nainen, jolloin se sertifikaatti. Niin tietysti kun sä tiesit, että tää on mun ainut mahis, että huomenna täällä lähdetään kotiin. Joo. Sä sait sen sitten. Joo, sain sen. Tuliko itku sen jälkeen? Tuli. Mä uskon sen. Joo, vitsi. Mielestäni on niin hieno nähdä, kuinka paljon sä niinku tunteella elät sitä. Niin on. Mutta se on välillä vähän raskastakin. On totta kai. Varmasti. Kyllä. Mutta anna tulla vain, koska se on osa sua. Mä oon itkijä nainen, mä alan täälläkin kohta. Itkijä. Mutta kyllä tässä on tullut niin paljon sellaisia hienoja juttuja, Krissi, tosta sun urasta. Että niin on. Mutta joo, sittenhän mä oon nyt BMW-brändilähettiläs myös niinku Suomen BMWlle. Eli saan sitten tehdä niinku vähän somea ja ajaa hienoilla autoilla. No mä oon kattonut, että kyllä on. Tästä voidaan sitten asiassa siirtyä sosiaaliseen mediaan. Käydään, meillä on rajatusti aikaa tänään jäljellä, koska sun pitää yllätys mennä töihin. Joo. Eletään sunnuntaipäivää tosiaan. Tietenkin ja töihin. Tosiaan kun sä oot driftingiä kumminkin harrastanut jo sieltä tosi kaukaa aikaa, niin eihän silloin ollut Instagramia tai sosiaalista mediaa todellakaan tässä määrässä, mitä se on niin kuin nyt. Ei. Niin, minkälaista se oli tulla sosiaaliseen mediaan sitten? Ja koitko sä sitä, että tuliko se niin kuin luonnollisesti vai tuliko se, että vitsi, että nyt pitää ruveta tekemään niin kuin tätä? No se tuli kyllä aika luonnollisesti ja ehkä just se, että on tehnyt tavallaan sitä sieltä alusta asti niin kuin omana ittenä. Mm. Että mä en ole halunnut, että joku muu tekee sitä mun puolesta ja mä kyllä aika mielestäni rehellisesti kirjoitan, miltä musta tuntuu ja näytän niinku sen totuuden. Mutta sitten on asioita, mitä mä niinku pidän itsellä. Niinku, että en mä juurikaan laita mun koiraa tai mun hevosta tai mitään niinku sellaista. Et on tai asioita, mitkä on henkilökohtaisempia. Kyllä. Tai sitä, kun sä istut Juhan kanssa illalla telkkarin ääressä. Ja yritän puhua sille V-kasesta. Kyllä, ja sitä ja se ei kuuntele. Ja se ei. Se lapu korvilla ja katsoo. Ei, se sanoo mulle näin, nyt on yö. Ja niin on yö. Kuittaako se tollaseen sitten? Joo, se tarkoittaa sitä, että on hiljaa. Justiin. Nyt on yö. Nyt on yö. Tää koittaa kans. Aika hyvä. Mut joo.
Ja kyllä itsellä on se sama homma, että on motorsportti some Pauli ja sitten on koti Pauli. Mm. Että kyllä mullakin on vähän sitä rajattuna, että mitä tota, tietenkin se on vielä häilyvä se raja, mutta koska olin kumminkin reality-dokkarissa, missä käytiin, kuvattiin vuosi niin kuin aina viikko kerrallaan, että mitä mä niin kuin tein silloin, kun oli lakeuslifeis. Että kyllä se niin kuin silloin oli vähän erilaista, mutta en mä nyt tietenkään siinä kertonut niin kuin kaikkia. Mä oon vähän liiankin avoin ehkä. Joku on sanonut. Mutta me eilen juteltiin tästä. Ollaan me juteltu joo tästä ja tota... hämmästyttävää nähdä sitäkin, eilenkin oli, eilen kuvattiin, niin ei aina ole niin sanotusti, on puhuttu tämä, ei ole aina kontsa päällä, ei lähe, jos ei lähe, niin se on lähtemättä. Jep. Se on lähtemättä, kun pitää oikeasti niin kuin keskittyä siihen vähän niin kuin se itse asiaan, että sä vain kuvata niin kuin jotain. Mä niin näen itteni, että jos joku kuvaa sitä, kun mä vaikka ajottaisin nyt tästä jostakin S-moottorista nokkaakselolta, tiedätkö, niin kuin näin, niin mä voisin ihan hyvin sanoa, että nyt paa se kamera, niin kuin, tiedätkö, teet jotain ihan muuta sen kameran kanssa, älä Jeesus kuvaa. Tai sitten sä justiin tuumailet jotain niin kuin oikeasti isoa juttua, että niin kuin eilen esimerkiksi mietittiin driftingauton ostamista, ja mä niin kuin lähinnä niin kuin keskityin siihen, että mitä vähän niin kuin katsottiin työhön siinä, niin ei mulla nyt ollut oikein sellaista oloa, että vitsi, että vois vähän jakaa näitä fiiliksiä muuten tohon. Niin, kyllä. Joo, mutta ollaan me Juhan kanssa puhuttu siitä nyt, niin kuin, kun sekin on tällainen tubestara, niin, että pitää olla niin kuin tietty mielentila. Joo. Ja se tietty energia saada, niin kuin, ja kyllähän me osittain me saatetaan olla ihan niin kuin, tosi anemmisina siinä hallilla, ja sitten kun pitäisi ruveta kuvaa videoon, niin sitten niin kyllä molemmat tietää, että sä voi niin kuin, puhua siihen sillä vähän läpsiä poskelle itseään, niin kuin lähtee niin kuin, sitten herätellä niin kuin, sitä. Ja jonain päivän ei ole, niin sitten ei kuvata siinä päivänä, se ei lähde. Oh. Ja mulla on kyllä justiin ollut, pitää Markus Martelukselle kyllä vetää kättä lippahan, koska mä teen... Markushan aika paljon koutsaa niin kuin mua tuossa videohommassa, niin kuin, että tehdään yhdessä niitä, että mä teen videon ja se sanoo, että mitenkä siitä voisi saada paremman ja jos mä kerkeen, niin mä teen siihen muutokset. Niin, onpa hyvä. Joo. Ja usein siltä tulee, että tää on hyvä näin, laitapa menemään. Me ollaan kumminkin sitä jo reippaan vuoden verran niin kuin tehty. Mutta eilenkin, <Tuli hyvä. laughs> eilenkin tota, mä laitoin sille videon, tästä kun käytiin katsoa sitä 500 sarilaista Pemaria, ja niin se sanoi, että joo, että ihan ok intro, mutta hän tekisi niinku sen näin, niin sitten mä laitoin sille, että ei, että, tota, niin, että mä haluaisin laittaa sen niinku tänään pihalle, että mä en oikein nyt kerkeä sitä. Niin mitäs Markus mulle sanoi silloin? Laittako se sulle niinku ei-Markusmaiseen tyyliin, että älä selitä, tee se uudestaan tai jotenkin? Joo, että mä en nyt jaksa kuunnella tekosyitä. Se laittoi mulle niinku tosi, niinku, mekin ollaan Markuksen kanssa kumminkin jo niinku puhuttu niin paljon kaikesta, niin sitten mä olin Markuksen, että no sä oot ihan oikeas. Joo. Että se, kyllä se välillä niinku sellainen potku perseillekin tekee oikeasti aika hyvää. Jep. Kyllä. Totta. Joo, käykää ihmiset katsomassa se, niinku käydään speksaalemmassa Jurvan mettissä E34 driftingiautoa, mikä on myynnissä on. Myös. Että niin. Siinä on jollekin kyllä ihan soiva peli. Ehdottomasti. Mutta ei teille vai? Se ei ole meidän peli. Se ei ole meidän peli. Me tavoitellaan jotakin toista. Se on jonkun peli, se on ihan varmasti, mutta se ei ole meidän peli. Tämä oli sellainen omakotitalo, mihin oli vääränlainen toi... Kivijalka, joo. Joo. Muuten hän on... Tämä on omakotitalo, nyt näitä driftingautoja. Se pitää useamman käydä katsoa, niin sitten tietää, mitä haluaa. Joo. Niin, kyllä se on. Totta. Joo. Mennäänpäs eteenpäin. Oikeasti tämä lähtee niin. Tämä lähtee niin tuosta toista kamerasta loppua, kun se ei meitä haittaa. Se jääty. Tämä ei jäädy, tämä ylilämpenee puolelta. Just niin katoin, että Canonilla, että mikä oli ratkaisu siihen, että haluaa nauhoittaa tunnin putkeen, niin että joo, että osta parempi kamera, oli Canonin ratkaisu siihen. Mä ajattelin, että niiden ratkaisu olisi ollut pidä taukoja. Joo. Mennäänpä seuraavaksi katsojien lähettämiin kysymyksiin. Mm-hmm. Näitä oli hienosti. Älyttömän iso kiitos kaikille, jotka lähetti kysymyksiä. Ei varmastikaan päästä näitä käymään kaikkia läpi. Paljon ollaankin jo käyty näitä kysymyksiä tässä podcastin aikana. On tullut niinku vastauksia jo kysymyksiin. Mitä on kysytty. Miten lähellä oli Vegasin pohdinnassa Pöntisen kilpurin osto? Rinnalle. Vähän hassusti kysytty, mutta tääkin ollaan jo käyty läpitte. Mitä? Mitä? En mä
tiedä. Vegasista jotain. Eipä, kun se tarkoitti, että miksi et sä ostanut niinku, tota niin, Juhan E92, kun se oikeeta myynnissä. Niin olisit ostanut niinku sen, sitä se kysyy. Aa. Niin. Miten lähellä eli... Vegasi pohdinnassa Pöntisen Kilburin niin. Osto rinnalle? Aa, joo, niin. Se on mun ADHD, no, ADHD joo, ei käsitellyt. Ei tätä. Ollut, joo. Ei niinku lähelläkään. Joo. Ei edes käynyt mielessä siis, koska tosiaan mä en sitä E92 haluu. Miksi mä vaihtasin mun mielestä huonompaan koriin, ja sit siinä on sama moottori. Okei, sillä oli kolme, tai on 3.2, mulla 3-litrainen oli, mutta siis joo, ei. Erittäin hieno vastaus. Nelly Korpikoski on kysynyt, meidän aktiivinen kuuntelija, joo. On kysynyt, että kummat hevosvoimat aiheuttaa suurempia tunteita, niin kuin hevosvoimat vai hevoset? Mm. Kyllä hevosvoimat, niin kuin moottoriurheilu, huomattavasti isompia tunteita. Ja tota, yksi kysymys oli myös täällä semmoinen, että mitenkä sä koet, että mitä sama on niin kuin hevosurheilus ja sitten moottoriurheilus? Perstuntuma. Ahaa. Okei. Ja itse kun tosiaan arjessa käsittelen koko ajan nautaeläimiä, niin mä oon miettinyt sitä, että onko tietynlainen rauhallisuus siellä hytissä ja sitten niiden eläimien kanssa. Joo. Siinä vaiheessa, kun sä rupeat sähläämään, niin kummastakaan ei tule mitään. Joo, se on kyllä ihan totta. Varikolla tulee potku perseelle ja sitten niiden eläimien kanssa, koska ne aistii niin, että minkälainen se sun mielentila on. Jep. Ja kummaskaan ei saa olla kiirus, sen mä oon ei. Mun on pakko sanoa tähän, että välillä tuntuu, että se riftinki autokin aistii. Eikö? Minkä moi saa mielentilalasta sitä ihan, tyydätä. Ihan sitten. Se ei mene sinne päinkään. Mm-mm. Se on todella huonokin osa olla. Se hyvä autokin osa olla yhtä lailla tosi huono. Joo. Jos sä tuut sinne vähän niin kuin, että sä et oo siinä hetkessä. Joo. Sä et oo sen auton herrana tavallaan. Niin. Siinä niin kuin hallitte sitä mähän täysin. Mähän välillä sanon mun autolle, kun mitä mä viivaan. Mä sanon silleen, että mä määrään. Että nyt... Mä määrään. Nyt pölkky juoksee ja minä ajan sua, joo, että nyt pidä turpa kiinni. Just niin. On tää boss. Juokseeko naistriftaajilla pölkky vai onko joku muu termi? Ja mun on pitänyt kysyä, että mitä se käytännössä tarkoittaa? Onko sitä niinku... Onko sitä ikään määritelty, mitä se niinku tarkoittaa? Ei varmaan ole. Se ehkä varmaan tuloo, pölkyn juoksuttaminen on varmaan niinku, tuloo niinku, tukkijätkiltä, jotka on ennemmin niinku, tiedätkö, on jokia pitkin niinku, haalattu tai niinku, tukkia juoksutettu. Joo. Niin se on pölkyn juoksuttamista, tiedätkö, siellä. Se ohjataan niinku, sitä sahalle, sieltä menee, niin se on tullut sieltä varmaan. Joo, mä tosi luulen, että meitä naisia vasta sen verran vähän, että meillä ei ole tällaista omaa termiä vielä. Teidän se on pölkyn, tulossa. Joo, että teillä ei ole vielä sitä niin kuin keppiä, millä sitä pölkkyä juoksutetaan. Niin, tiedätkö, vedetään näin parolla. Sitä vuollaan vielä. Tämä on vaiheessa. Joo. Varmaan 8 kysymystä tullut. Koska ensimmäinen jokkiskisa? Voi. Muistatko se, Krissi, muuten, kun mulla on tavattu ensimmäistä kertaa? Siis Lapua radalla sä oot tullut mulle juttelemaan ja me ollaan vähän, sä oot yrittänyt, jos mä tulisin. On. Ja sulla oli joku tilanne päällä siellä, mä heti aistin. Joo, sulla mikä oli joku tilanne siellä, niin sä et ihan kerinnyt sitä mun me ei keritty niin sanotusti bondaamaan sitä tai jotakin asiaa. Ei. Asiat. Sä olit sillä tavalla, että sä olit niinku, sä otit hyvin vastaan mut heti siinä, että joo, että totta kai, että katellaan. Haluatko tietää, mikä tilanne kerro. Oli? Joo. Oli kiertokangen laakerit, oli mennyt jinsu. Me kyselemään sinne. Jokkis ei kiinnostanut. Ei varmaan siinä hetkessä. Siinä hetkessä kiinnostanut. Ihan ymmärrettävää. Ja se on niin kuin oikeasti, kun muitakin on testaamassa Lapualla, niin Lapua on ankara paikka. Siellä on oikeasti... Se oli mun niinku vähän sellainen morttivirhe. Se oli ihan turha mennä keltään kyselemään yhtään mitään. Aina on jotakin paskana. Onko näin? On sitten näin. Oh. Ai siinä on sellainen tilanne. Mä ymmärrän, että sä oot ottanut Paulin avosylin vastaan. Tuli tänne ja kerro minulle kaikki jokkisesta. Että voisitko se kertoa, että miten se kakkonen... Joo, niin no. Ja että missäkö nyt sitten ajettaisiin? Niin. Joo, sä et ollut ja hetikö. Niin, kyllä. Hetikö, joo. Ja onhan ja teillä kestävät kiertokangen laakerit. Onko? En halua kuulla sitä ääntä enää. Mutta niin. Kiinnostaako sua niinku... Minkälainen niin kuin sun mielikuva jokkiksesta? Onko sä ollut jokkiskisoissa? Se on paljon varmasti niin kuin mun seuraajilla varsinkin mielessä. No en ole ollut jokkiskisoissa. Ja siis periaatteessa kaikki ajaminenhan kiinnostaa. Että en mä niin kuin poissulje. Onko sä kattonut meidän
Indiana Jonesin teemalla tehdyn sen kinkun metsästysvideo. Kun mä en katso niitä YouTube-videoita. Okay. Totta. Me käytiin tää keskustelua. Niin me käytiin, joo. Sä et valitettavasti ole niin, se ketä ei kenen nyt videoita sitten Krissi kattoi sen. Mutta joo. Mutta mä voin katsoa sen. Oho. Mä voin katsoa sen. Mutta joo, et ole ollut jokkiskisoissa ja vieras seutu. Ihan täysin vieras sitten on. On mielenkiintoista. Joo. On tosi mielenkiintoista, joo. Koska paljon niin kun jokkisväki liputtaa sitä, että me ollaan Suomen autourheilukentän laji, Suomen suurin autourheilualalla harrastus. Ja silti on niin paljon väkeä autourheilukentällä, jotka ei ole niin kun käynyt kisoissa ja ei tiedä sitä aiheesta yhtään mitään. Ja näillä ihmisillä on tosi paljon niin kun ennakkoluuloja ja oletuksia siitä lajista. Mutta mun on hieno kuulla se, että sun on se, että kaikki ajaminen on homma ok. Joo, kaikki ajaminen kyllä kiinnostaa, mutta niinku täällä budjetilla on pakko valita yksi. Ja sit se on mulle kyllä tosi selkeä tapa. Joo, totta kai. Joo, kyllä. Tutko ajaa ensi kesänä mun autolla naisten luokkaa? Joo. Hyvä. Mitä? Homma ok. Oikeasti, vähän siistiä. Pistä tohon, kova. Mennäänpäs sitten eteenpäin. Tää on tällä käsitelty. Me palataan. Mutta sä et silti saa ajaa mun autolla. En. Ajakoot omallaan. Niin. Ajakoot kuule omallaan. Mä oon tosi mustasukkainen mun autossa. Siis en todellakaan olettanut. Niin jokkisautot on sellaisia kiertopalkintoja. Yhteishyviä. Se on ehkä se, mikä mulla on vähän... Mä en niinku... Niin onkin! Se olis sun rakas! Niin, en mä... Se oli se kuplakin meidän rakas, mutta joo. Vitsi, toi on totta. Jos ei. Sä voit kuvitella, että sä oot pannut siihen kaikki ja sä oot tehnyt sille sielun sille autolle ja... Mä haluan nyt vähän värittää. Väritä mitä vähän. Mitä Krisse? Se tuntuisi, että sä löydät sen mummon kauton tuolta niin kun jostain navetan takaa. Ja sä tuot sen sitten halliin. Sä käytät siihen 300 tuntia aikaa. Vanna, se on välikoppaeskortti. Sä hakkaat siihen 13 000 euroa rahaa. Ja sä meet sille keväällä yhteen kisaa ja et välttämättä edes pärjää siellä kisassa. Ja jos pärjäät, se on niinku plussaa. Ja sen jälkeen joku sanoo, että ei mitään, ostan tän nyt 2 000 sulta pois. Niin kato, kun tää on mulla se ongelma, mä en ikinä hankkiutuisi tollaseen tilanteeseen niin, sen auton kanssa. Oikeasti kuinka niinku raakaa hommaa se on. Niin se on. Ja siis meiltähän esimerkiksi kysellään tosi paljon YouTubessa, että miksi te ette aja toistenne autoilla, tai tehkää video, mistä ajatte toistenne autoilla. Joo. Ei kukaan aja mun autolla, ei, niin kuin, ei käy. Se on mun. Joo, okei, ei mitään, se käy. Oikeesti, mä uskon, että tossakin Krisse, kun sä ajat yhden kisan jokkisautolla ja jos sä tykkäät niinku siitä hommasta, niin mä uskon, että se oikeasti nostattaa sun tunteita, kun sen kisan niin jälkeen niin siellä vaihdetaan niinku... sä otat joltain 2 000 vastaan ja sä annat sen auton ja sä lähdet kisapaikalta tyhjän kärryn kanssa ja sä katot, että joku toinen ajaa sitä sun autoa, millä sä oot ajanut sen kisan, plus käyttänyt siihen 300 tuntia. Ja... Mieti, sä on tuiman näköinen mies, joka käyttää hyväksi sitä sun autoa, rakasta autoa. Se vie sen kuule. Se ei ole matkalla hakkaa vasaralla siihen vähän oikooseksi. Siis tiedättekö te, kun mä oon joutunut myydä noita mun autoja? Joo, mä oon kuullut Kaukosen podcast, että sä et ole edes paikalla. En voi olla paikalla. Ja nytkään mä en voi olla paikalla, kun se S-moottori myytiin. Koska mähän perun. Mä perun. Se tulee se tyyppi siihen ja mä oon sillä lailla, että en mä sittenkään. Joo. Siis mähän tein silloin, kun mulla oli se E92-335. Oli itse asiassa just BMW talviaikoulu, me oltiin Tervossa sitä tekemään. Mä olin mennyt sen auton kanssa sinne, mulla oli sen niin kuin kesärenkaat mukana, että se ostaja tulee sinne. Niin kuin. Sitten se tuli ja me käytiin koajolla ja mähän en anna koajaa, jos en mä oon sitten kyydissä. Joo. Mä oon kyydissä, mä oon vähän sillä lailla, että ajaa vähän rumasti. No sit se oli, että hän maksaa tämän hinnan, mitä sä pyydät, että on niin hyvä auto. Joo. Ei. Ei ole totta. En mä. Mä oon pahoillani, että mä en pysty myydä tätä autoa. Et ei. Mä annoin sille 40 bensarahaa ja se lähti. Se on oikein tosi. Vähän kova. Mä en myynyt sitä. Se oli se fiilis, ei ollut. Ei ollut. Tämä on se vähän siistiäkin ehkä jopa. Jokkiskisoissa välillä se pitää olla. Et en mä tiedä mitä sit, kun se, jos mä oon siellä jokkiskisoissa, mä sanon, että ei.
Joo. Niin mitä mulle tehdään sitten? Mutta kilpailukielto homma on. Sä otat no, sen. Se on niitä henkilöitä, jotka ottaa sen kakkosen kilpailukieltoon. Sä oot sellainen jokkikses. Se on sun rakas välikoppaeskortti, on ihan mintti. Kyllä. Sä oot ajanut sillä ja sä oot tippunut jo keräiliveris. Niin sä oot niitä kaveria, että näkyy vain kun kärry vilahtaa, niin sä lyöt sen auton kyyttiin, ilmoitat sinne, että pistäkää kilpailukieltoa perään, mä vien tämän kotiin. Eli mä voin alkaa harrastaa jokkis niin, että mä ajan yhden kisan kahden vuoden välein. Mutta mites sitten, että jos sut heitettäis niinku ns taas sieltä altaasta sen syvään päätyy, että annetaan sulle 10 autoa ja sitten teet 10 kertaa vuodessa, että sulla menee 10 kertaa se autokaupa. Itsellä meni viime vuonna, tai tänä kautena, niin taisi mennä 5 autoa varmaan meni kaupa. Niin kuin että. Siis silloin kun mä oon ollut Hämeenlinnä siellä autopuolella opiskellut, niin me mun luokkakavereiden kanssa mietittiin, koska mä halusin alkaa ajaa jotain. Okay. Niin me mietittiin, että mitä, niin kuin, ja sitten me vähän googlattiin, niin kuin, että mitä moottoriurheilulajeja on olemassa. Niin jokkis oli yksi vaihtoehto, mutta tää oli se syy. Kun mä olin, että mä en ala siihen, että sitä autoa myydään sitten. Tuo on totta, se voi olla monella muutakin syy. Ihan varmasti. Siis ei ole mitenkään pois. Varmasti joo. Ja kyllähän niin kuin se kustannusrakenne on sen takia jokkiksessa niin, kuin, niin hassu. Niin kuin, että kyllähän se voi olla, että sulla on pirun hyvä tuuri, että sä saat ostettua sen 10 000 euroa auton sieltä 2 tonnilla. Niin on, niin on. Homma ok, mutta se on siltikin sulla vaan lainas. Se 2 tonnia on periaatteessa aina pantti. Niin. Sulla tulisi Krissa siinä, kun sitä lappu nousoo sieltä ja se menee vieraalle se auto. Siellä nousoo, että Erkki Peräjukajalta sai sen sun auton. Arvaa, mikä tulisi. Itku. Joo. Se tulisi niin kuin samantien. Samantien. Sä juoksit sen auton työn, pakkaisit sen ja sanoit, että katsotaan perävaloja, mä vien tän kotiin. Soitellaan Erkki toisessa eri bändissä. Niin. Todella. Kyllä. Siis silloin, kun mä myin sen ekan soarerin, me oltiin Botniaringillä, mulla oli ne molemmat autot siellä. Niin... Mä muistan sen tilanteen. Mä myin sen ja mähän itkin siis siellä niin, että ihmiset tuli kysyä multa, että mitä on tapahtunut. Niin kuin ne luulee, että joku on tyyliin kuollut. Joo. Sitten mä no, myin mun auto. Mennäänpäs eteenpäin. Käydään vielä miksi juuri sinusta pitäisi tulla tasavallan presidentti? Nämä kysymykset on jonkun verran tällaisia. Mutta voit heittää tähän ehkä. No mullahan oli avain maailman rauhaan. Ai kun niin, niin onkin. Tähänkin on vastattu jo. Tämä on niin hyvä. Legenda. Jos saisit tavata kenet tahansa maailmassa, elävän tai kuolleen, kuka hän olisi ja miksi? Mun mummon. Aika, haluaisin tavata. Aika looginen. Aika looginen. Onko V8 ainut järkivalinta? Joo, kaikilla on vastattu. Vastaa, että milloin? Mä en vielä itse asiassa tiedä, mutta mä toivon, että on. Aloitit jokkiksen? Mitä? Ensi vuonna, koska mut haastettiin siitä. Kirja ylös. Milloin ja miksi aloitit jokkiksen? Siis onko tää se sama, joka kyselee? Ei ole, tää on vielä eri henkilö. Miskalta kysyy tuo sama kaveri, kysyy sitä. Joo, ihan... että kauanko oot ajanut jokkista ja miksi aloitit? Siis jengi heittää osa niitä, että ne ei edes niinku lue, että ketä meillä ollaan, vaan se on automaatti, että ajetaan niin, jokkista. Niin, tai ne luulee, että se on sulle se kysymys. No ei, niin. Mä olet kertonut, että Krisselle heitetään. Niin on kertonut, joo. Milloin jääratakauden korkkaus? Toivottavasti pian. Eilen vähän aurattiin, tai mä en ollut, mä olin töissä, mutta pojat auras rataa. Sä oot Alavuudella mun mielestäni käynyt ajamassa. Joo, ja sit Kaustisella siellä Tastuloiden radalla on, sitten se on. Miten sä siellä oot käynyt? Miksi Kaustisella? No, Tastulat. Tastulat. Onko sinun Ravitallin vieressä? Eipä, Tastulan veljeksien, eikö? Joo, Tastulan veljeksien. Siis nehän on riftingikuskia, niin ihan törkeen kovia kuskia. Joo, törkeen kovia. Siis ihan hattupäässä, nehän voisi ruveta koska vain ajahan kisaa. Joo, ja voittas. Ja voittas. Mutta siellä on Ravitallin, eikö ookki? On, tai se koulu. Joo, niin se on koulu. Se on koulu ja klinikka. Joo, mä jotenkin heti yhdistin siihen. Joo. Joo. Mutta se menee enemmän vissiin Tastuloiden kautta. Niin kuin, että sitten, ihan täysin sitten, joo, niiden kautta. Joo. Sinähän on sellaiset veljekset, jotka niin kuin pitäisi ajaa kisaa, mutta ne ei sitä kisakonseptiista vissiin, jos mun ymmärtän oikein, niin ne ei piittaa siitä. Niin mä luulen, että niillä on vähän sama kuin mulla, että ne saa enemmän siitä. Että... Niin kyllä, siis ne on kovia kuljettajia. Ja mä voin sanoa, että se, ne asiat, mitkä silloin Heinosen kanssa siinä tandemissa onnistui pesämällä, niin on ihan siitä, että mä ajoin Artun kanssa jäärataa tandemiin. Kyllä, ihan ymmärrän. Ja näkyy siitä. Kyllä, koska se oli niinku yhtäkkiä out of the book, että mitä? Joo, niinku siis viime talvena jääradalla mä tajusin, mitä pitäisi tehdä. Niinku ekan kerran. Okei! 10 vuotta vasta ajanut, mutta...
Sä käytit sitä niinku simulaattorina tavallaan siinä sitten, joo. Ja niinhän se kannattaa monen käyttää, jotka ei halua niinku simulaattorilla ajaa, niin sitten tuota. Periaatteessa jäädätäminen on ihan täys. Joo, joo, se puolen vaihdon, että miten mä sen teen ja ajotan, niin mä tajusin sen siellä jäädätä. Se on just se tärkein, kyllä. Ja miten, sitten siinä on vielä myös se, että tota niin, että sä, kun sä oot ekan kerran lähellä, kun sä oot vasta luullut, että sä oot lähellä, niin sä oot vielä lähellä ollutkaan. Joo. Vaan että tota niin, Pauli kuuntelet tästä hököllä kanssa. Niin, vähän vaihdoin akkua. Joo, mä näin, joo. Hyvin tehty. Niin sä totut olemaan auton lähellä. Niin kuin, tiedätkö, että se on sulle niin kuin luonnollinen paikka. Sä meet sinne, missä sä et ole ennemmin niin kuin ikinä ollut. Sä oot ollut varmaan joskus tosikin lähellä, en mä sitä epäällekään, mutta et pysytähän siinä, että sä löydät sen ja puolenvaihteen ajotukset ja ne. Jep. Se näkyy kyllä siinä ajossa silloin. Joo, ja oli kiva niin kuin viime talven just, kun mä tiesin tänne, että kun siinä vaiheessa, kun sä luulet, että sä oot lähellä, niin sä et oo. Mm, niin sit mä muutaman kerran niin kuin, mä päätin, että no mä meen niin, että mä haluan koskea, niin kuin, että meidän autot osuu vähän yhteen, että mä tiedän sitten. Joo. Koskiko? Niin, koski ja sitten jäi piikkirenkaan. Kupia siihen. Joo. Oli vitsi, se on kyllä kova. Se on siistiä, kun jäädään. Oli kiva. Tääkö meidänkin? Joo. Sitten. Ja tota, justiin tähän niin kuin meinasin kanssa jatkaa, että kun mulla on tosiaan tää pesusieni-efekti, että mä haluan nyt kaiken tiedon, niin totta kai mä oon niinku selvittänyt, että mitä D-mekki kuskit tekee niin kuin talvisin silloin, kun ne tota, ei niin kuin aja kautta. Mm-hmm. Niin, mäkin olen katsonut, että osa on ajamassa siellä, missä on sellaiset kelit, että pystyy ajaa. Totta. Ja osat vetää Suprilla justiin siellä niin kuin sitä pariliftingia. Niin, vetää jäällä. Norjassa. Että ne hyppää ne Suprat ja siis on ihan niin kuin paskan näköisiä ne autot. Ja ne vetää luukku auki ja ne vaan reenaa justiin niin kuin sitä ajamista. Että kyllä mä uskon, että toi jäärata ja tommonen ns. Niin kuin pölläily on varmasti tosi niin kuin iso juttu, että sitä varmaan kannattaa vähän niin kuin koittaa. Todellakin. Joo, ja siitähän mulla niinku lähti kipinä koko riftingin yleensäkin. Ja onhan se niinku edullisempaa reeniä. Ei se nyt ihan vastaa, mutta jos sä nyt ajat piikkirenkaan jäällä, niin on se vähän sinne päin kuitenkin. Joo. Mä oon ajatellut sellaista asiaa, että onko se, niinku, onko se Krissen kesä? Seuraava kesä, olisiko? En mä tiedä, mä oon odottanut sitä mun kesää tässä nyt 10 vuotta. Mikähän siihen asiaan niinku, tota, niinku, ruokkii sen siihen, että se olisi se? Sulla on niinku jotain, onko sulla jotakin, mitäs muuta sä oot nyt niinku, teet poikkeuksellisesti ajoharjoittelun lisäksi? Niin, siis ensi kesähän tulee olemaan ihan täysin erilainen sen takia, että se auto on eri, mielentila on eri, plus sitten tämä simulaattori. Simulaattori, herranjumala, joo. Joo, mähän siis, mä oon aina ollut vähän sitä mieltä, että niin mä en siihen lähde ja mä en ymmärrä ja mä en usko, että se auttaa ja mä en usko, että se on sama asia millään lailla. Ja tota, mun veljet on ajanut, mutta sitten kun mä sain tietää, että mä saan sinne Suomen Demekkiin villin kortin, niin sittenhän mulla alkoi tulla vähän omituisia ajatuksia mun päähän ja mä soitin mun veljelle, että omituisia mä tarvin sen simulaattorin. No sitten Petteri oli, että ei mitään tule hakea ja sitten mä ajoin Espooseen ja hain sen tänne ja me kokeiltiin sitä Juhan kanssa ja siitähän ei tullut yhtään mitään. Ei sitä pidä tullakaan. Joo, näin ei. Mä en niinku, ei. Siitä ei vaan niinku, ei lähtenyt. Ja mä yritin kyllä joitakin kertoja. Mutta sitten se jäi pölyttyyn siihen meidän autotalliin ja kesä meni ja ei sillä harjoiteltu. Ja sitten se oli vähän tielläkin ja tota, sitten vaihtoehdot oli joko viedä se tuonne hallille ja ruveta opettelemaan tai sitten kelkkoossa takaisin sinne Espooseen. Ja sitten kun mä oon kyllä vähän ehkä jääräpäinen, että mä en uskonut, että mä vois oppia. Joo. Kun jos jo kerta joku muukin on oppinut, niin miksi mä en oppisi? Ja sä oot nähnyt vierestä, kun joku ajaa sillä ja ihmettä, että miten se, mitä sä teet? Ensin meet itse ja se ei tule mitään ja sitten toinen istuu siihen ja näin vaan. Pauli, onko sulla joku kosketuspinta tähän? Minkämoinen kosketuspinta se on? Ensimmäistä kertaa Ideaparkin siellä tota niin, simulaattorikisas, niin Juha laittoi mut ajamaan simulaattoria ja ei mitään, mä ajoin sitä hetken ja aina tuota niin pyörin vaan paskarinkiä siellä nurmikolla ja verin vaihteita päälle ja etsin, että mihin se rata menee itse asiassa, missä se ajetaan. Jossain vaiheessa mulla tuli Juhalle sellainen kysymys, että tässä on ratti, polkimet, vairekeppi, käsijarru, mutta silti mä kysyn, mistä tätä ajetaan. Tiedän tunteen. Joo, mikä on todella. Mikä se on, millä? Tuo oli kyllä hyvä, mutta sen jälkeen Pauli, sä oot sitten sä jääräpäisyyttä. Joo. Jatkoit kanssa. Sä halusit lisää tätä ruokaa. Ja me sulle tarjottiin sitä vähän syötäväksi peremään Jessen tykönä. Mäkkärit mausteena. Voltilla. Miltä se maistuu se sitten, kun sä otit simulaattoria vähän? Ei mitään. Se ensimmäinen, varmaan kun ruvettiin oikein niinku
haastamaan itse, että miten tämä niin kuin tästä lähtee, niin hyvin paljon tein niin kuin erilaisia havaintoja, koska mulla oli kumminkin se mun jokkis takaraivo siellä niin kuin asetettu, niin piti vähän niin kuin kääntää sitä pois päältä, että kun tullaan mutkaan, niin tosiaan pitää laittaa toi kytkin pohja ja tämä käsijäädusta se homma niin kuin sladii. Ja lähtee sitten ohjaamaan sitä kaasulla. Kaasua ei saa laittaa heti pohjaa, vaan sitä pitää niinku kisuttaa niin sanotusti. Ja tota niin välillä sitten katsoo ennakoida se tilanne, koska pitää vetää niinku lisää käsijarrusta ja koska pitää niinku saada myöhemmin sitten, tai sitten pitää jarrulla saada vähän niinku hallittua sitä vielä. Sidottua, niin. Koska silloin kun mä jokkisautolla, niin kun mä tuun mutkaan, niin mä laitan kakkosen niinku pienemmän vaihteen ja tota niin käsijarrulla sidon sitä niinku ilman, että mä painan kytkintä, vaan siis sidon sitä. Himmaat tavallaan, sä sidot sinne mutkahan. Ja yritän pitää sen mahdollisimman niin, että mentäis niinku suoralle, että se ei mene sladissa se auto. Vaan tässä sun pitää antaa se kytkin pommi, että sä melkein pyöräytät sen auto, vetää käsijarrusta ja painaa kytkintä samalla. Joo. Ja sitten lähtee hallittamaan sitä autoa. Niin siinä oli tosi paljon sellaisia mitenkä sitä niinku sanois, piti tehdä paljon uusia tulkintoja siitä omasta niin ajamisesta. Ja siinä vaiheessa, kun mä ajoin sitä simulaattoria, niin mä rupesin niin kans miettimään enemmän sitä riftingiautoa, että kun mä haluan olla kumminkin niin koko autourheilukentän moniosaaja, se niin on mulla ollut aina se iso tavoite, että mä pystyn ajamaan niin montaa eri lajia ja osaan ne niin jollain tapaa. Että mulla on sellainen autourheilun työkalupakki, missä on monenlaisia eri avaimia. Sitten periaatteessa yksi avain, mikä on vaan se jakoavain. Ollaan aina kosken Teron Instagramiin. Nyt ei mennä siihen. Ei. Mutta anyways, niin kuin, mä rupesin sitä ajattelemaan, että tää on nyt sellainen juttu, että mun olisi hyvä katsoa tää kortti, jos mä haluan päästä niin kuin, niihin tavoitteisiin, mitä mulla ehkä on. Että kyllä niin kuin, simulaattori on aika kovaa settiä. Oh. Ja varmasti kehittävää. Siis joo. Mä ehkä siinä vaiheessa, kun katsoin Jorkia, niin okei, se treenaa tosi paljon myös autolla, ja mä oon kyllä aina ollut sitä mieltä, että jos sä haluat olla parempi kuin muut, sun pitää harjoitella paremmin kuin muut. Ja sitten, että se treenaa paljon simulla. Joo. Ja sitten ehkä viimeinen niitti sen simuhommaan mulle oli se Puolan Demekki-kisa, missä Conori, sen moottori oli hajonnut edellisen päivänä. Se ei ajanut reenejä ollenkaan. Sitten se tulee se lajitteluveto ja ajaa yli 90 pistettä. Kyllä. Ja kun se kertoi siitä yhdessä podcastissa, mitä mä kuuntelin, niin okei, se nyt sanoi, että niinku veljensä auto on identtinen ja siitä katsottiin niinku perävälitykset ja alustasetappi ja kaikki niinku tällaiset, että kun se pääsi kuitenkin ajamaan, niin sitten vaan Conorin auto laitettiin identtiseksi. Mutta se sanoi, että se oli treenannut sitä niin paljon simussa, että kun se meni siihen viivalle, niin se vaan kuvitteli, että mä oon nyt simus ja mä ajan niin kuin mä olisin siinä. Joo. Ja se ajaa yli 90 pistettä. Näin se menee. Niin siinä vaiheessa mä ajattelin, että okei, nyt niin kuin, että mun on niin kuin, pakko antaa tälle mahdollisuus. Plus sit, kun kuitenkin kisoissa sitä reeniaika on niin vähän, ja kuuntelin just tätä MLVn podcastia, missä Veikkanen esimerkiksi oli sitä mieltä, että niin kuin, ei tarvitsisi olla ollenkaan reenei riftingissä, kun kyse on siitä, että kuka parhaiten sopeutuu muuttuviin olosuhteisiin ja blä blä blä. Mutta sitten taas kuitenkin simulla se voi treenata rajattomasti, mikä laittaa ne kuskit aika eriarvoiseen asemaan, että ne, jotka treenaa simulla, niin niillä on kuitenkin jonkunlainen etumatka. Niin mä okei, mä haluan kans sit sen edun ja päätin opetella. Ja nyt mä vähän osaan. Mulla oli ihan sama, että mä kans nyt vähän osaan. Te olette kummakin varmaan vähän siinä. Niin vähän jyvälle siinä. Meidän pitäisi päästä kyllä yhdessä vähän. Joo. Mulla on, kato, toi mun veli on nyt mun niinku simukoutsi. Joo. Niin meillä on tänään nyt sit eka tandemitreenit. No voi. Joo. Sun pitää kyllä kertoa, miten meni sitten. Siis ihan joo, sen hyödyn mä niinku haluaisin siitä, että sitä tandemia voisi harjoitella rajattomasti. Joo. Se on se siisti juttu. Ja joo, justiin ajattelen toi Veikkasen ajatus siitä, että ei olisi niinku ollenkaan treeniä, että mennään tekemään se paras, niin siinä justiin unohtuu se, että siis, jos mä oon sitä mieltä, että jos sä ajat niin kuin SM niin kuin kärjes, tai ihan minkä tahansa sarjan kärjes, niin jos sulta puuttuu sieltä se simulaattori, niin kuin tiedätkö näin, niin se etu on liian suuri muille, kun siellä on nyt jo niin vähän sitä aikaa niin kuin treenata. Et siellä ei ole niin kuin yhtään, renkaat on plus kalliita, auto kuluu, kun sä käydään treenaamassa. Niin ajatuksena, että jos siitä jätetään nyt sen treeni pois, niin sillä vielä enemmän suositaan niitä simulaattorikuskia. Kyllä. Että onko se, niin kuin se ollut se ajatus vai onko se niin kuin mikä se, että se tasaa mun mielestä, mitä enemmän on sitä
normaaliakin treeniä, niin se edes vähän sulkee pois sieltä simutreenaajia. Mm. Joku oikeasti ajaa kato todella, todella paljon simulaattoria. Niin. Joo, ja mäkin olen päässyt reenaan niin kuin tosi vähän, ja tandemireeniä ei käytännössä ollenkaan. Että ne tandemit, mitä on päässyt ajaa, on kisois, niin onhan mä antanut niin kuin ihan valtavan edun siinä muille. Liian suuren edun. Mm. Sä voit kysyä vähän niin kuin itseltäsi näin, että olisiko mun pitänyt sen paremmin pärjätäkään ilman tätä harjoitusmuotoa. Koska se simulaattori tuo kuitenkin sen, mistä me ollaan puhuttu ennemminkin näin, ja me ollaan paljon keskusteltukin tässä simulaattorista niin kuin näin, että mitä hyötyjä ja näin, niin se yksi aisti lisää. Joo, ja musta oli niin siistiä, mä muistan, kun sanoit kesällä, kun me puhuttiin, sit sanoit, että kun sillä ajaa, niin tulee vähän niin kuin uusi aisti. Mm. Ja sit nyt, kun mä oon vähän oppinut ajan, sillä mä pystyn niin kuin linkittämään useamman mutkan, ja nyt mä hahmotan, että jos mä teen näin, niin mihin se, mä pystyn muuttamaan sitä ajolinjaa ja kulmaa, ja niin kuin, vähän niin kuin oikeassa käytös. Niin sit se kerta, kun mä menin ja istuin siihen ja aloin ajaa, ja mä yhtäkkiä muka tunsin sen vauhdin. Mä olin sanoa, että okei, tätä se Koskiniemi tarkoitti, että nyt se mun uusi aisti on alkanut kehittyä. Se alkaa toimimaan. Se toimii, se tuo silmien kautta. Niin se on se juttu, että se tuntuu, että hetkinen. Se niin tuntui kuin, siltä, kun mä oikeasti niin, ajaisin. Sitten mennään siihen, tosi hämmentävää. Mitä Pauli tietysti speksannut niin kuin näin, kun me säädetään niitä rengaspaineita ja näin, niin se on mulle sanonut, että vedä sillä vain. Niin mä oon sanonut, että ei voi vetää. Tiedätkö, kun mä oon todennut sen, että mä tiedän, että oikeasti nämä auton setup-säädöt ei ole mitään lelujuttuja. Tiedätkö, niin kun sitä säädetään ne rengaspitoja kaikki oikeaksi. Sitten mä käyn saa ajamassa, niin sitten jos vaikka Pauli on sivusta kattonut, niin mä valun pitkäksi, koska mä en ole tottunut siihen. Se ei ole säädetty. Mm. Sitten kun mä aikani niin vähän hiplaan niitä säätöjä, niin se hämmästyy, että no, kyllä siinä kai jotakin perää on. Tiedätkö, että nyt se on parempi ajaa se auto. Mm. Johtuu siitä, että mun aisti toimii siinä jo. Mä tiedän, että jos mä lähden viivasta, niin on, että onpa liukas. Ja toinen katsoo, kun sika tuulimyllyä, että mistä sä tiedät, mikä liukas, me ei tuo liukuttua niin kuin tuo hyvänen aika, sä et mene mihinkään, mistä se voi olla liukas tämä paikka nyt, että et sä voi tuntea tätä. Mutta se silmät rupeaa toimimaan siinä aistina niin, että se mukaan niin kuin vetää penkkiin. Jep, ja se kuulo. Niin ja kuulo, ja ne kaikki aistit. Sitten sä näet enää, sitten kun se on niin kuin näin, niin sä silmät seuraa sen auton keulaakin siinä, kun se lähtee menemään, niin kaikki rupeaa ruokkimaan sitä yhtä aistia, mitä syntyy siinä. Totta. Se on älyttömän siistiä. Mm. Robanperän Kalle on sanonut hienosti yhdessä tota niin, ryhmässä ja varmaan jostain toisessakin asiayhteydessä, että se ei ole niin kuin ikinä jännittänyt, niin se on ajanutkaan simukisoja, Robissa joskus näin, se ei ole ikinä jännittänyt niin kuin missään niin paljon kuin simulaattorikilpailus viivalla. Johtuu siitä, että sitä puuttuu se perstuntuma sitä asiasta ja sun pitää suorittaa silmillä kaikki se, mitä sä teet perstuntumalla, niin se on sellaisessa tilanteeseen, tuut siihen, että sä et ole niinku omas näin, niin silläkin on niinku, sitäkin on jännittänyt sellainen tilanne, mikä on aika siistiä. Sä sanoit, että tavallaan se myös on kehittänytkin sitä, niinku sitä ajatusta. Niin, että vois harjoitella vähän niinku sitä jännitystä, sen kontrollointia se ja niinku kilpailutilannetta ja kaikkea, koska siis nyt kun mä oon siinä pisteessä, että mä haluaisin kokeilla siinä simussa sitä tandemia, niin en mä niinku uskalla mennä johonkin, missä jotain niinku vieraita tyyppejä tai joku voi nähdä, vaan nyt mun veljen kanssa on sovittu, että se tulee mun kanssa ajamaan. Tosi siistiä. Hieno homma. Mm. Ja otetaanhan me tandemia joskus. Joo, kyllä. Mäkin lupaudun mäkin, että saatte, että mäkin lähden vähän treenaamaan. Joo, teidän kanssa mä uskalla. Joo, hyvä. Nolata itteni. Me ollaan päässyt nyt sille tasolle. Joo, me ollaan päässyt nyt sille tasolle, että voidaan ajaa tandemia ja sitten simulaattorissa. Hienoa. Hmm. Onko teillä jotain vielä simulaattorista? Hei, mulla oli teille kysymykset. Joo. Heitä. Pitäisikö, koska mun pitää viimeinen päästä lähteä töihin. Sun pitää päästä lähteä töihin. Ja simulaattorissa sen verran tähän väliin voisi sanoa, että ihan vaikka koko päivän voisi heittää hyvät ja hyödyt ja näin poispäin. Mutta mä en vaiheessa jutella, mun pakko päästä ajamaan, kun mä olen niin vähän. Mulla on, tää on ylimääräistä puhe, että nyt pitää saada pölkkö juoksemaan. Niin on, mä tiedän. Joo, näin. Mutta se on oikeasti niin kuin sit tulee semmoinen, että haluaisi vaan koko ajan mennä sinne ajamaan. Mm. Mä huomaan Pauli susta. Ajat sitä simulaattoria, niin sitten sä huomaat, että vitsi, että tässä vähän on pikkusen hikikin ja on itse asiassa vähän nälkäkin, mutta ei se haittaa, koska mulla on tää luisu tässä just. Niin. Luisu tässä menossa. Jep. Okei, no mä kysyn Pauli sulut ensin. Joo. Mitä sä odotat tältä sun tulevalta drifting-uralta eniten? Ja minkä asioiden sä oletat olevan helppoa ja minkä vaikeata? Kerro vaikka ensin, että mitä sä odotat eniten. Vitsi, mitä kysymyksiä heitit sitten. Kolmas kerta, kun minä kylmän väreet. mitä mä odotan? Mä odotan sitä, että mä opin tosi paljon. Mä löydän sellaisia
ongelmia, mihinkä mä joudun oikeasti miettimään, että miten tähän löytyy ratkaisu, koska se on sitä, mitä mä haluan tehdä, että se opettaa mulle tosi paljon. Mä haluaisin totta kai toimia esimerkkinä muille, että kaikille on mahdollista se, että jos sä haluat lähteä jotain harrastamaan, niin kun sä teet töitä sen eteen, niin sä pystyt siihen päästä. Kyllä. Ja mä odotan, että se on tosi, tosi hauskaa ja että mä löytäisin sieltä paljon uusia tuttuja ja loisin uusia verkostoja. Mm. Ja minkä sä oletat olevan helppoa ja minkä vaikeeta ajamisessa siis? Mä oletan, että se on helppoa, että jos tulee jotain haasteita, niin mä pystyn ne selättämään, koska on ollut kumminkin 2 vuotta, että on lähtenyt kylmiltäni ajamaan niin kuin legendsiä, ja siitä on löytynyt erinäisiä haasteita, jotka on selätetty, niin uskon, että mun mentaliteetti on se, että vaikka mä löydän tai tulee haasteita vastaan, niin mä pystyn ne selättämään jollain tapaa, ja mikä tulee olemaan, mitä tulee olemaan vaikeaa? Niin mitä sä oletat, että on vaikeaa ajamisessa? Voinko mä vastata? Erittäin paljon tulee olemaan haasteita. Mutta minkä sä oletat, että siinä itse ajamisessa se, että pitää painaa kytkintä ja vetää käsijarrusta yhtä aikaa ja samalla tehdä kytkinpommi, se on vaikea. Joo, okei. No toi oli se eka kysymys. Sitten toinen kysymys. Mitkä on 3 parasta asiaa jokkiksessa? Ihmiset, Lompakan Kennetin tekemä Viron suorakytkintälaatikko ja se, kun vedetään luukku auki ja saat siitä onnistumisen tunteita. Mm. Okei. No niin, sitten Mr. Koskiniemi. Yeah. Ensimmäinen kysymys sulle on, että mikä on sun mielestä tärkein osatekijä, minkä ansiosta sä voitit Suomen mestaruuden? Onpa hieno kysymys. Ei vitsi. Tärkein osatekijä on se, että mä jossain kohtaa keskellä kautta uskoin ja tiesin, että musta on siihen. Se oli jossain kohtaa 2-3 kisan jälkeen, niin mä ekaa kertaa kun mä olin viivalla, niin mä tiesin mitä mä teen. Mä istun siinä viivalla ja kaikki oli ihan selvää. Jos sä katsot ympärille sitten näin esimerkiksi todella hyvän kilpakumppanin Juhan päälle niin kuin kattominen niin kuin näin, koska mä oon aina kattonut Juhaa kuitenkin ylempänä ja ihaillut sitä. Se on ollut hyvänä, mä oon ollut sen fanittanut niin kuin sitä tosi kauan. Ja aina niin kuin ajatellut, että kun vain joskus pääsis sille samalle tasolle, sit sä huomaat olemassa sillä tasolla, sä katsot sen päälle ja toteat, että voi olla jopa niin, että Juha jännittää nyt enemmän kuin mua. Ja mä oon ollut niin kuin siinä, että nyt tätä mä nielen. Ja jos et sä synnytä pölyä, niin sä joudut nielemään sitä. Näin se menee. Olipa hieno vastaus. Oli. Tosi hieno. No sit toinen kysymys. Mitä sellaisia asioita tuomarointi on sulle opettanut driftingistä, mitä sä toivoisit kuskien tietävän liittyen siis ajamiseen ja sen ajamisen kehittämiseen? Että ei siihen kilpailujärjestämispuoleen. Voi vitsi, voi. Mä kuule se ensimmäiset sanat voisi sanoa niin kuin ensimmäistä kertaa, kun mä oon mennyt FDS:ään tekemään ja katsomaan, niin mä sanon lyhyesti vain tämän nyt, niin älkää säätäkö niitä autoja ja sitä pitoa yli niiden omien taitojen, koska sitä näkyy 80% sitä asiaa, Pauli, ihan tiedoksi vain, että älkää menkö, moni meni liian lujaa, ei ne hallinnut sitä autoa, ne ei ollut sillä tasolla, mitä se auto niin kuin oli, ja varsinkin sen pidon suhteen, nyt ollaan menty pito edellä koko aika, ja sä et osaa ajaa niistä edellistäkään pitoa, ja sä meet vain, sä katsot, että kun no perhana, kun Ojatalo pisti kans 285 valinoa 07 painetta, kuulemma, pitää aina muistaa nääkin, että mitä heitetään, niin kuin, että millä paineella ajetaan, niin kaikki on niin kuin, että kaikkea kannata uskoa, mitä sanotaan. Että munkin pitää ostaa. Tietämättä, että sä et ole välttämättä sillä tasolla, millä toinen on. Ja se Ojatalo menee jo tähän kyllä ihan kastiin, koska sekin siellä silläkin ajo rupesi sujumaan, kun se otti pitoa pois. Että niin kuin vielä osui niin kuin siinä niin kuin näin, että se, ja moni muu. Että ne hoksas sen, että ei ne ole sillä tasolla ajamassa vielä, kun se on niin kuin menee. Niin ja siis ainakin mulla se oli se, mikä
oli tosi vaikeaa niin kuin siinä vaiheessa, kun tämä kori, millä mä nyt ajan, niin tuli, kun siinä oli niin paljon enemmän pitoa kuin niissä autoissa, niin. Mä oon aiemmin ajanut. Ja sitten semit ja sitten nämä kaikki ahtovuodot niin, että multa puuttuu voimaa. Ja koko ajan olo on se, että mä en saa tätä lähtemään ensinnäkään luisuina, mä en saa tätä pidettyä, että se on niin kuin sellaista taistelua. Siinä on se ja sitten se, se ja sitten järjestelmällisyyttä niin kuin ajamiseen. Sitä, mitä säkin halusit, että olet puhunut mun kanssa siitä sun entrin tekemistä ja siitä, että se oma kaava, että mä näin, niin kuin, kun ihmiset ajoo, niin kuin, että miten voi jokainen entri, minkä sä ajat, niin kuin se lähtö, kiihdytys ja se, niin miten joku voi ajaa edes niin, että se on aina erilainen, kun mä itse ajan niin, kuin niin että se on niin kuin aina sama. Tik, tik, ja se on siitä samasta kohtaa, niin kuin se pitäisi ollakin, koska siinä on vain yksi ajolinja, mitä ajetaan. Siinä ei ole montaa ajolinjaa, siinä ei ole montaa tyyliä tulla sinne entriin. Ennen sitä ennen kuin arvosteluviiva alkaa, niin se miten sä tuut siihen on sun oma päätös. Mutta se kannattaa tehdä kyllä melkein aika lailla aina samalla lailla tai löytää se kaava jo siihen, että millä sä ratkaisit sen ensimmäisen ongelman. Kun sen suorituksen, kun suoritus alkaa ja sun pitää vehkeet olla poikittaansa, sun pitää olla oikeassa kohtaa. Ja sinne tullaan vain yhdestä kohtaa, sinne ei voi tulla niinku ihan joka paikasta, mistä kulloinkin tykkää tulta. Joo, ja jos se entry menee niin kuin vituiksi ja se rytmi on sekaisin, niin sä oot menettänyt jo kaiken. Joo, se ei enää paikata. Sitä ei enää kytkinpommit eikä käsijarrut auta enää missään kohtaa. Tai saat tehdä aika monta temppua kyllä, ja ne näkyy. Joo, ne näkyy kyllä tuomaritorniin. Ja se on hauska katsoa tuomarin näkökulmasta, että miten pilvis joskus joku kuskit ajaa, että ne ei itsekään näe niitä virheitänsä, vaan sieltä tuomarit oikeasti näkee tosi paljon ylempää, niin ne, ei ollut käsijarru siinä, en mä sitonut jarrulla siinä, ja sitten että joo, ei, 10-20 metriä hiihti pyörät tyhjää, että ei siinä mitään, kyllä me niin kuin nähdään se, niin kuin tuomarit näkee oikeasti tosi hyvin sen tapahtuneen, mitä sä et edes itsellesi voi myöntää välttämättä aina. Niin ja välttämättä ei niin kuin tajuu, koska mä ainakin ajan niin paljon selkärangasta, että en mä muista, mitä mä tein. Ei. Joku kysyy, että käytitkö sä vasuria tossa, en mä tiedä. Niin, ja oot vähän, että no en mä nyt niin tehnyt, että ei voi olla. Sitten mä oon aika monta kertaa, että kelaappa läpi tää kohta, kun onneksi on tullut livet ja näin, ja niihin voi palata. Sitten mä oon sanonut muutamallekin terveisiä niille, jotka on soittanut jäljistäpäin ja kysynyt tuomaronista, niin, että soita takas, jos sä vielä näet, että se olisi pitänyt mennä toisinpäin. Kertaakaan ei ole puhelin soinut. Eikä kun. Sitten ne on, että joo, homma ok. Joo. Ei mitään. Että niin kuin käy läpi, että katsos vaikka sen oman, ennen kuin soittaa vaikka tuomarille, niin katsos sen oman ajon sieltä livestreamista läpi. Ja silti mä tahdon sanoa, että tuomarit näkee sen tilanteen silloin, ja se päätös pitää tehdä näin. Että se järjestäpäin se liven selaaminenkin vielä on ollut kaiken hyvän lisäksi sellaista, että siinä kohtaa moni asia voisi ehkä muuttuakin, se mielipide voisi olla eri, koska sieltä sitä ei tuomaroida, vaan ne tapahtumat ja päätökset pitää syntyä näin. Ja se paras päätös tehdään siinä kohtaa ja siinä pitää pysyä, että näin se niin kuin menee kyllä. Höpätinkö vähän kauan? Saanko mä kertoa mun fiiliksistä? No. Joo. Me ollaan Lapualla. Me ollaan Lapualla tuossa laitumella. Teillä molemmalla on kumpparit jalassa ja laitumella. Kaukana tuolla näkyy Vestaksen tuulimylly. Ja te speksaatte sitä, että kuinka kovaa ne propellit siinä pyörii ja mikä on tuulen vastus. Ja mä oon siellä laitumen toisella puolella ja mä oon se possu. Ja mä katson sitä tuulimyllyä, että mikä tämä on. Mutta mietin silti, että onpas mielenkiintoista, kun on tommonen iso valkoinen juttu. Katso, kun sika tuulimme. Kyllä. Sitäkö susta äsken tuntui joo, vähän? Mutta mä katoin sitä, että onpa hieno valkoinen juttu ja tää on mielenkiintoista. Että oispa kumppani. Mietippä Pauli, kun sitten kun sä oot hetkellä jotain aikaa vaikka ajanut tää riftingiä, niin nää kaikki on ihan päivänselvä asioita. Ja onko siltikään välttämättä, mutta niin kuin pohdintoja niin kuin näistä asioista. Eikä sika tuulimyllä, tuo on raju vertaus vaan mun mielestä. Mä itse asiassa Pauli nää sut sikana siellä katsomassa tuulimyllä. Mielenkiintoista. Mutta se on ihanaa, että sä oot niin kuin kiinnostunut siitä tuulimyllystä. Iso valkoinen juttu. Oi vitsi. Me päästetään, Krisse, sut nyt töihin. Joo. Mahdottoman iso kiitos, kun tulit tälläkin aikataululla meille vieraaksi. Kiitos, kun pyysitte. Sai vähän puhua Veekosesta ja Simusta. Ja
mahdottoman isot kiitokset. On, ei todella iso kiitos. On, ja hattu nousee päästä. Siis tästä tuli tosi, todella hyvä ja kattava juttu. Mm. Nyt moni tietää, kuka on Krissi Aalto kyllä todellakin. Tuun toistekin, jos pyydät. Hyvä, ehdottomasti. Ja reenataan sitä tandemista. Niin reenataan. Totta kai, niinhän me soitellaan. Joo. Soitellaanko samassa bändissä? Mun puolesta voitaisiin. Se on, se on hieno homma. Joo. Kiitos. Kiitos. Kiitos.